Moi, ää, mä ää, koin tänään sellaista tarvetta tehdä tällaisen vlogijakson ja mulla oli tiettyjä asioita, joista mä halusin puhua ja sitten kun mä laitoin sieltä, kun mä laitoin sen tueksi tota, ton kysymysboksin Instagramiin, niin sitten sieltä tuli yksi kysymys, jonka mä haluan hoitaa heti tähän alkuun koska se on hyvin aiheellinen kysymys ja oli muutenkin hyviä kysymyksiä, mutta menen niihin kohta, mutta uh, mihin halusin vastata ensin, oli <coughs> mm. milloin tulisi taas joku jänskä vieras. No, kuule. <coughs> Mikäs nyt? Niin, tota, toivottavasti pian. Tässä on niin muutama asia, jotka vaikuttaa tähän vierasjuttuun nyt tässä ihan viime aikoina, eli tämän edellisen vierasjakson jälkeen siihen on vaikuttanut se edellinen vieras ja sen palaute. Et mä otin aika raskaasti sen palautteen, mitä siitä tuli, ja sitten niin kuin, se on vähän vaikuttanut fiilikseen, mutta se ei nyt ole ainoa syy. Toinen syy on se, että niin kauan kuin tästä ohjelmasta ei tule rahaa, mun pitää tehdä töitä tai keksiä töitä maksaakseni elämänkuluni, ja se on välillä joko ö, aikaa vievää tai sitten se on stressaavaa, mä saatan olla myös ahdistunut siitä asiasta, että mä saatan joko tehdä töitä ja sen takia mä en kerkee, tai mä saatan olla niin ahdistunut niistä asioista, että vaikka mulla olisi periaatteessa aikaa, niin mun silti aivot vaatii, että mun pitää olla jotenkin työvalmis, että mä en voi tehdä tätä, josta ei tule rahaa. Ja sitten on vielä yksi tekijä on se, että vieraiden tänne tuleminen ei ole aina musta kiinni. Että tälläkin viikolla mä oon kysynyt tai siis viime viikolla ja tällä viikolla molemmilla, niin mä oon kysynyt varmaan seitsemän, kahdeksaa vierasta, josta suurin osa on kyllä sanonut, että ne tulee, mutta ne aikataulut ei ole vaan vielä niin natsannut. Ja toivotaan, että tällä viikolla jo tulee. En voi luvata mitään. Asia on korkeimman kädessä ja teen kaikkea, mitä voin asian eteen ja tulee kun tulee tulkaa itse tekee keskustelu. No ei vaan. se on ihan ymmärrettävä ja aiheellinen kritiikki. Ei tämän ohjelmaa ole tarkoitus ole ollut olla yksin puheluita. Se oli vähän niin kuin koronaseuraus, mutta <coughs> sitten kun tämä yksin puheluikkuna aukesi, niin sitten mä huomasin, että on myös katsoja, joka dikkaa näistä yksin puheluista. Ja sitten on asioita, joista mä haluan puhua. Ja sitten Edellä mainitusta syistä vieraiden saaminen ei ole aina helppoa tai mun käsissä tai mä en ole aina valmis niille tai mun jaksaminen tai henkinen kyvykkyys tai joku muu ei edesauta sitä. Mutta toivottavasti pian. Asioita, joista mä halusin tänään puhua. Yksi, mistä tässä vaiheessa vaan lyhyesti, mutta mä luultavasti tänään ja eilen solidifioin, eli Natsas, eli sovin, eli varmistin ohjelman ensimmäisen kaupallisen yhteistyön eli, ja tämä nyt näyttää siltä, että jos tämä menee niin kuin on sovittu, tai niin kuin tällä hetkellä näyttää, niin tämä on paras mahdollinen tapa aloittaa kaupallisten yhteistyöiden tekeminen, yhteistyöprojektien tai yhteistyösisältöjen tekeminen nimittäin. Kyseessä on aihe tai sisältö, josta mä oon halunnut tehdä jo vuosia sitten, jo silloin kun mä olin Yle Areenalla, niin mä halusin tehdä siitä aiheesta sisällön, tai sisältöä, tai silloin kun mä olin siis TV2, kun oli Kaarle maailma, niin tästä aiheesta mä halusin tehdä jo silloin sisältöä. Ja nyt kaupallinen toimija otti muhun yhteyttä ja sanoi, että hei, me tykätään sun ohjelmasta, jos sä haluaisit tehdä tällaisesta ja tällaisesta aiheesta sisältöä, niin me ollaan valmiita maksamaan sulle siitä, ja sitten me keskusteltiin rahasta ja sitten me keskusteltiin siitä sisältötavasta ja lähestymisestä ja nyt näyttää siltä, että mä teen ne tässä lähiviikkoina ja sitten ne julkaistaan joskus marraskuussa tai jotain, mutta first big step. Tämä voi olla askel kohti sitä, että tämä ohjelma on taloudellisesti kannattava. Ajatuksena siis se, että mitä jos aina silloin tällöin tämän ohjelman joku jakso Mun tehtävä on pitää kiinni sisällöllisestä integriteetistä, siitä, että se on kiinnostavaa, siitä, että se on rehellistä, siitä, että se on avointa, siitä, että se on katsojalla on mahdollisuus nähdä, että kuka maksaa, miksi maksaa ja niin edelleen ja kaikesta ollaan tosi läpi, läpinäkyviä, mutta että yksi vaihtoehto on sen, että Mun itsemääräämien sisältöjen ohessa aina silloin tällöin tulisi välillä sisältöjä, jonka joku kaupallinen toimija on maksanut mulle, että voisit sä puhua tästä aiheesta tai voisit sä ottaa selvää tästä aiheesta ja niin edelleen. Se sopii mulle tosi hyvin. Niin katsotaan, miten sen kanssa käy, mutta näyttää hyvältä. Mutta sitten se varsinainen asia, mihin mä tänä aamuna heräsin, että miksi mm, mä halusin tehdä tänään vlogin, on sellainen juttu että viime viikolla mä olin ystäväni Elinan kanssa, Elina Ida sofian joka on myös ollut ohjelmassa vieraana, Elina Ida sofia Hirvonen, niin me oltiin sen kanssa pyydettyinä toimittajina tapahtumassa, jota kutsuttiin muutosfestivaaliksi. Se oli semmoinen No, erään niin kuin, toimiston järjestämä semmoinen eventti, jonne ne oli kutsunut erilaisia muutokseen liittyviä puhujia. Ja sitten siellä oli tota, videoyhteyden päässä ympäri maailmaa ihmisiä osallistujia, siellä oli workshopia, puhuttiin muutoksesta ja niin edelleen. Niin me tehtiin Elinan kanssa siellä semmoisia. No, kutsuttako niitä tässä vaiheessa, kun ei tiedetä, mitä niillä tehdään, niin kutsuttako niitä vaikka podcasteiksi tai niinku ääninauhoja, joista sitten saatetaan kirjoittaa ehkä jotain artikkeleita tai niistä saattaa editoida joku kokonaisuus tai jotain. Jos niistä tulee jotain, mitä mä tiedän sitten jossain vaiheessa, niin mä kerron niistä eteenpäin. Tai linkkaan ne jonnekin, niin niihin voisi tutustua. Mutta. Me oltiin siis tapahtumassa, jota kutsuttiin muutosfestivaaliksi ja mä pääsin keskustelemaan erilaisten muutosasiantuntijoiden kanssa. Ja... Tämä oli toinen osa sitä ja sitten, okei, okay, jätetään toi hyllylle kohta vähän aikaa, palataan siihen takaisin, koska kaksi, kolme viikkoa aikaisemmin tuli toinen osa tätä syytä tai ajatusta ja asiaa, miksi mistä mä halusin puhua tänään. Mä törmäsin sellaiseen kuvaan, sellaiseen meemukuvaan internetissä, jossa oli jotain ehkä, olisiko ne ollut azteekkeja tai mitähän näitä on, anteeksi kulttuurinen sivistyvättömyyteni, Etelä-Amerikan muinaisia näitä tällaisia muinaisia uskontoja, johon liittyy kivestä tehdyt pyramiidit ja uhrilahjat ja uhri, tai tällaiset niin rituaalit ja seremoniat, niin sitten siinä meemikuvassa oli sellainen tilanne, et, uh uh, oltiin tekemässä ihmisuhria, siellä oli jossain pyramidin päällä oli kivipaasi ja siitä makasi ihminen ja sitten siellä oli joku puukko kädessään valmiina teurastamaan tätä ihmisuhria ja sitten sen alla oli kuvateksti, jossa sanottiin englanniksi, että tämä ei ole täydellinen systeemi, mutta tämä on paras, mitä on keksitty tähän mennessä. Ja sitten mä jaoin sen Instagramiin ja sitten mä näin ystäväni samana iltana, ja sitten mä jotenkin vieläkin naureskelin sille, että ha, ha olipas hauska se meemikuva, jonka jaoin tänään, että näit, ja sitten se oli silleen, mm, joo, oli tosi hauska, mutta vähän asiaton, ja sitten mä olin silleen, miksi se oli asiaton, ja sitten me ajauduttiin siitä semmoiseen keskusteluun, jossa me keskusteltiin järjestelmistä ja niiden muuttamisesta ja siitä, että kenen tehtävä se on ja kenen tehtävänä on kyseenalaistaa demokratian järjestelmiä ja kuka niistä loppujen lopuksi päättää, ja se keskustelu pyöri vähän niin sellaista kehää, jossa mun ystävä puolusti kansanedustajia sillä, että kansanedustajien tehtävä on muodostaa lakeja, ja ei kyseenalaistaa järjestelmää. Niiden tehtävä on niin kuin toimia parhaalla mahdollisella tavalla siinä järjestelmässä ja pitää huolta siitä, että yhteiskunta pyörii. Ja sen järjestelmän uusimisen tehtävä on jotenkin yhteiskuntatieteilijöillä ja demokratiatutkijoilla ja niin kuin tällaisilla... Ja sitten se myös sanoa, että se todellinen valta niin kuin maailman toimintatavasta ja järjestelmästä on niin kuin piilotettua valtaa usein, että se ei ole niin kuin siellä, missä se nä näennäisesti on, että se ei välttämättä ole niin kuin demokratiassa, politikoilla tai muulla, vaan se on niin kuin raharikkailla tai suuryrityksillä tai niin edelleen. Ja sitten se oli niin kuin jännä se meidän keskustelu, että se kiersi ympyrää siinä, että jos mä vähän oion, niin se mun kaveri oli sitä mieltä, että se mun meemikuva oli asiaton siinä, että ei se nyt ole niin yksinkertaista, että ei sitä nyt vaan, va niin kuin... että vaikka eduskunta ja lainsäätäjät on ainoat ihmiset, jotka loppujen lopuksi voivat meidän järjestelmiä muuttaa, niin se ei kuitenkaan ole niiden tehtävä, koska heidän tehtävä on säätää lakeja ja pitää huolta siitä, että yhteiskunta rullaa. No tästä sitten takaisin tänne hyllylle laittamaan asiaan, eli tähän viime viikolla olleeseen muutosfestivaaliin ja siellä käyminen keskusteluihin. Siellä mä haastattelin muun muassa semmoista ihmistä, joka puhuu niin kokeilujen kulttuurista ja kokeilujen tehtävästä muutoksen tekemisessä ja siinä, että miten kokeilukulttuuria tuodaan yhteiskuntaa ja muuta. Ja sitten me puhuttiin niin demokratian sisällä kokeiluista ja muuta, ja sitten se sano, että, että esimerkiksi tällaisissa tilanteissa, kun meillä on oppositio- ja ö, hallitus- ja niiden välinen dynamiikka, ja miten me päästään kehittämään sitä niinku, poliittista työskentelyä siinä niinku oppositio- ja hallitusdynamiikassa ja niiden välistä niinku, kehitystyötä, ja sitten mä kysyin, no, että eikö me voitaisiin ajatella sellaisiakin tilanteita, että aina ei välttämättä ole oppositio- ja ö, hallitus- että eikö me voida ajatella myös muita vaihtoehtoja, ja, ja sitten se niin meni vakavaksi, ja sitten se lähti niin sen pohdinnansa kanssa, mmm, hankala on kyllä ajatella, että tulisi sellaista tilannetta, että sehän vaatisi sitä, että kaikki ihmiset äänestäisi jotenkin samaa, tai niin kaikki ihmiset olisivat samojen ideoiden puolella, että ei olisi enää sitä oppositi asia, oppositio-hallitusasiaa, ja sitten mä olin, että ei, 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 ei. Että en mä tarkoittanut sitä, vaan mä tarkoitin sitä, että eikö, voida ajatella demokraattisia järjestelmiä, jotka ei perustu tällaiseen vastakkainasetteluun tai ei perustu vaikka edustukselliseen demokratiaan tai ei perustu vaikka puolueisiin tai että eikö internet tuota mahdollisuuksia siihen, että paljon suurempi ryhmä ihmisiä voi keskustella ja löytää konsensusta asioista, että meidän tarvitsee lähteä siitä 200 ajatuksesta ja niin edelleen. Ja sitä ihminen, joka oli mukana muutosfestivaaleilla ja työkseen tutkija edisti jotenkin keskustelua kokeilukulttuurin ympärillä, koki ton keskustelun vähän niin kuin irrelevantiksi siinä demokratian uudistamisen kehikossa, että, että ei toi on nyt se keskustelu, mihin meidän pitää keskittyä, vaan nyt se keskustelu, mitä meidän pitää miettiä, on se, että miten me tehdään paremmin politiikkaa tämän nykyisen järjestelmän sisällä. Ja Tästä päästään siihen syyhyn, mihin mä heräsin aamulla tänään ja oli silleen, että aa, mä kyllä haluan puhua tästä. Onks meidän suhde muutokseen vähän nyhverö, noin niin kuin isossa kuvassa? Ollaanko me oikeasti aikuiset ihmiset sitä mieltä, että meidän tietyt järjestelmät on sellaisia kuin ne on? ja niihin ei pidä puuttua, ja meidän tehtävä on vaan keksiä parempia ja parempia tapoja toimia niiden järjestelmien sisällä. Ja mistä tämä ajatus tulee? Mistä se ajatus sitten jotenkin meidän demokraattisen järjestelmän pyhyydestä ja sen kyseenalaistamisen tarpeettomuudesta tulee? Millä koulutusrakenteilla ja millä tavoilla meidät koulutetaan ja kasvatetaan sellaisiksi ihmisiksi, että me ei koeta itseämme velvolliseksi miettimään, että onko ne järjestelmät, joissa me toimitaan tai yritetään ratkoa ongelmaa, niin millä tavalla meistä tulee tyyppejä, jotka että me ei koeta sitä niinku relevantiksi keskusteluksi miettiä, onko ne järjestelmät hyviä. Ja jos me ei koeta sitä merkitykselliseksi nyt, niin kuka kokee ja milloin? Koska mun mielestä on täysin selkeää ja täysin jotenkin päivän selvää, että ne haasteet, ei edes puhuta ilmastonmuutoksesta, kun ilmastonmuutokseen voi perustua niin paljon saivartelua. Ihmiset voi sanoa, että no, no niin kuin Ivan Puopolo saivarteli tämän kanssa siinä haastattelussa, että aina on sanottu, että kymmenen vuoden päästä alkaa osia, ei ole ollut ja niin edelleen, niin ei edes puhuta ilmastonmuutoksesta, vaan puhutaan työn kulttuurimuutoksesta. Me tiedetään, että me tehdään tällä hetkellä ihan saatanasti töitä, jotka tietokoneet voisivat tehdä paremmin. Lähes kaikki, mitä me voidaan kutsua byrokratiaksi tai asioiden hoitamiseksi tai dokumenttien lähettämiseksi tai tiedon selvittämiseksi tai tiedon levittämiseksi, niin lähes kaiken sen voi automatisoida. Ja jos me ajatellaan modernia toimistotyötä, kuinka paljon siihen liittyy sähköpostien lähettämistä ja odotas, minä tarkistan tuon yhden raportin ja minä lähetän sinulle nämä tiedot ja kaikki tämä, niin meillä on niin valtava määrä töitä, jota me tehdään nyt, jota me ei tarvita tulevaisuudessa, ja toisekseen meillä on ihan valtava määrä työtä, joka ei vaan ole kannattavaa tai kestävää, ja mä en puhu pelkästään turveduuneista, tai mä en puhu pelkästään öljyduuneista, tai mä en puhu pelkästään jostain niin polttomoottoriliikenteeseen liittyvistä duuneista, vaan mä puhun myös kulutuskulttuuriin liittyvistä duuneista ja niin kuin maapallon yleiseen resurssitasapainoon liittyvistä duuneista ja kaikista muista, niin meillä on nähtävissä, että meidän pitää seuraavan parinkymmenen vuoden tai muutaman kymmenen vuoden aikana vähintään, meidän pitää mullistaa ja uudistaa meidän työkulttuuria ihan valtavasti. Meidän pitää lopettaa nykyisiä työpaikkoja tai töitä, joita me tehdään, ja sitten meidän pitää synnyttää uusia. Ihan valtavia määriä. Ja nyt esimerkiksi, kun Fortum ilmoitti irtisanovansa tai laittamansa YT-neuvottelujen piiriin joku 500 tyyppiä, niin mä en muista, oliko se Hesarin vai Iltalehden ö, kolumni, niin kuin poliittinen kolumni, mä en muista tarkkaa sanamuotoa, mutta sen kolumnin henki oli se, että voi voi, että mitenkäs Sanna nyt suupannaan, että, että tässä olisi niin kuin hall, että ai, ai, ai että on vaalit tulossa ja ei näytä hyvältä, että 500 työpaikkaa valtionomistamasta yrityksestä ja Kylläpäs nyt on paha tilanne, että joudutaan näin paljon laittaa ihmisiä pihalle. Eikö meidän pitänyt jo viimeisen 10-15 vuotta eikö meidän pitänyt keksiä asioita, miten me saadaan niin kuin, fossiilikapitalismiin liittyviä duuneja vähennettyä. Ja sitten kun sellaista alkaa tapahtumaan, niin ensimmäisenä kiinnitetään huomiota siihen, että miltä tämä näyttää poliittisesti meidän istuvan hallituksen näkökulmasta. Tai heidän, niin kuin, että jos se tapahtuu, tapahtuu heidän aikana. Tai tämä velkaantumiskeskustelu. Et meillä on ollut, että nyt tuli tämä valtion budjettiriihi, niin oh no, Suomen valtio velkaantuu. Mitäs vittua sitten, jos vaihtoehto on se, että me vaan pusketaan niitä duuneja ja rahantekovälineitä, mitä meillä nyt on täysillä eteenpäin, vaan siksi, että me ei velkaannuta, jotta poliitikot ei näyttäisi pahalta tässä yhtälössä, niin miten me ajatellaan, että se tilanne niin siirretäänkö me koko ajan meidän muutospainetta vaan jonnekin kauemmas, että se ratkaistaan sitten myöhemmin, mutta nyt on näitä polttavia asioita. Että hei, että nyt joo joo, että joo, nämä huolet ovat ihan oikeita, mutta nyt odottakaas aikuiset keskustelee Tässä on nyt nämä päivän polttavat asiat, jotka pitää ratkaista. Ja ne päivän polttavat asiat aina sattuu olemaan niitä, joilla on niin kuin poliittista painoarvoa. Ja jos tai mä en tiedä siis se, että mulle nykyinen poliittinen järjestelmä näyttäytyy täysin mahdottomalta meidän isojen ongelmien ratkaisukehikolta ja se kuilu, kuinka vähän me kyseenalaistetaan sitä poliittisen järjestelmän luonnetta ja logiikkaa ja ajantasaisuutta, niin näiden kahdenvälinen kuilu on mulle joku asia, jossa mun aivot alkaa mennä nyt koko ajan enemmän ja enemmän solvuun. Mä ajattelin, että jos mä menen sinne muutosfestivaaleille, niin siellä mä tapaan niitä ihmisiä, jotka on yhtä vihaisia tai hämmentyneinä tai äkämystyneitä kuin mä siitä, että hei, mitä me tehdään, että nämä järjestelmät on uusittava, mutta ei, siellä mä tapasin vaan ihmisiä, okei okay, mä kärjistän, oli siellä muutakin keskustelua, mutta pääasiassa se keskustelu oli vaan sitä, että miten me muutetaan meidän toimintamallia niiden nykyisten järjestelmien sisällä, että me ollaan jotenkin parempia meidän politiikassa, esimerkiksi että jos ilmastonmuutosasiat on niin tärkeitä ja meidän pitää saada parempia päätöksiä aikaiseksi, niin miten me toimitaan paremmin se meidän järjestelmän, nykyisen järjestelmän sisällä, jotta se meidän ilmastonmuutoksen vastaiseen taisteluun vaadittava politiikka etenee tai menestyy paremmin. Ja tämä oli niinku tosi, tosi kuumottavaa ja silmiä avaava ja niinku jotenkin ahdistavaakin huomio, että haa, että ei sitä keskustelua ollut täälläkään, että missä se keskustelu sitten on. Ja tietyllä tavalla tuntuu tyhmältä sanoa ja kuulostaa tyhmältä, mutta että niin kuin ajatus, missä, miksi mä olen perustellut tätä keskustelua, on se, että no, jospa sitä keskustelua olisi edes jossain. Ja nyt mä joudun vähän niin ajattelemaan silleen, että no. Täällä sitä ainakin on, että mun tehtävä on nyt tehdä tätä keskusteluohjelmaa ja yrittää saada ihmisiä mukaan tähän ajatukseen, että hei, noita järjestelmiä on pakko saada muutettua. Ja mä oon nyt käynyt vähän poliitikkojen kanssa keskusteluja noista vierasasioista ja toivotaan, että sieltä tulee pian korkeankin luokan poliitikkoja vieraiksi, jotta mä pääsen keskustelemaan niiden kanssa siinä, että mitenkäs nekelaa, että me näillä nykyisillä järjestelmillä ratkotaan yhtään mitään. Ja sitten mulle se niin kuin kaikista ihmeellisin ja isoin kysymys on se, että vaikka meillä olisi mitään muutospakkoa, meillä ei olisi ilmastonmuutoshätää, tai meillä ei olisi työpaikkojen vanhenemishätää, tai meillä ei olisi hätää, tai meillä ei olisi mitään syytä minkäänlaisiin panikkipäätöksiin, vaan kaikki menisi periaatteessa ihan hyvin, niin eikö meidän silti pitäisi vähän miettiä sitä, että hei, että meidän demokraattinen järjestelmä on luotu 1906, Suomessa oli silloin 2,5 miljoonaa asukasta, etäisyydet oli ongelma, ihmisten liikkuminen oli vaikeaa, tiedon liikkuminen varsinkin oli vaikeaa ja hidasta. Meidän piti järjestää joku systeemi, että me saadaan ihmiset samaan paikkaan. Me ajateltiin, että 200 ihmistä on sopiva määrä. Me tuoltiin ne niin Suomen eri kolkista kaikki Helsinkiin, me laitettiin ne samaan huoneeseen, kuin ei oikein muuta vaihtoehtoa ollut, ja me tehtiin sinne puhujanpönttö, jossa vuorotelle ihmiset laittoi käden ylös ja kävi pitämässä puheenvuoroa ja valittiin ideoista parhaat. Niin toi oli 1906. Ja me edelleen pelataan niillä samoilla korteilla tai sinne samassa pelipöydässä. Ja me ollaan sen jälkeen keksitty internet. Me ollaan keksitty sitä internettiä ennen, me ollaan keksitty faksit ja me ollaan keksitty vaikka mitä, että se tiedon liikuttaminen on helpottu niin monta sataa kertaa. Nyt me ei olla sidoksissa enää fyysiseen paikkaan, me ei olla sidoksissa enää fyysisiin dokumentteihin, me ei olla sidoksissa enää keskustelussa siinä, että vain tietylle määrälle ihmisiä olisi mahdollista tarjota keskustelua alusta, vaan se on muuttunut rajattomaksi ääretön määrä ihmisiä voi keskustella samaan aikaan, niin me voidaan manuaalisesti tai varsinkin ää, erilaisia keinoälyjä ja algoritmiikkaa ja muuta avuksi käyttäen, me voidaan löytää sieltä keskustelusta niitä keskusteluja, jotka ratkoo ongelmia tehokkaammin, me voidaan nostaa niitä esiin ja käydä niiden lisä, niin päälle keskustelua, me voidaan löytää konsensusasioita isolle ihmisryhmälle kysyä ongelmiin niin kuin kattotason ratkaisuja, tai me voidaan aloittaa koko meidän poliittinen keskustelu sieltä tasolta, että minkälaista maailmaa me halutaan rakentaa ja minkälaisiin asioihin me uskotaan ja lähteä sen kautta rakentamaan sitä. Ja nyt mä en edes jaksa mennä tähän syvemmälle vielä tässä vaiheessa. Mä oon puhunut tästä jo aikaisemmin ja mä toivottavasti tuun puhumaan tästä vielä ihan tosi paljon enemmän. Nyt koko pointti, mihin mä haluan kiinnittää huomiota on se, että jos ei me ja nyt, niin kuka ja milloin. Ja kenen tehtävä on kyseenalaistaa järjestelmiä, jos ei meidän? Ja mä en ymmärrä. Mä toivon, että joku selittää mulle, että, että mitä me oikein meinataan. Mikä meidän sotasuunnitelma on? Missä vaiheessa me kyseenalaistetaan sitä, miten demokratia toimii? Missä vaiheessa me kyseenalaistetaan sitä, että me mennään keskusteluihin sisään ilmoittamalla, että meidän puolueella on paras näkökanta tähän asiaan? Tai meidän puoluehan on jo vuosia ajanut tätä asiaa ja kuten varmaan muistatte, niin meidän puolue on pitänyt tätä asiaa arvokkaana jo pitkään, ja varmaan muistatte, että tämä puolue on aikaisemmin leikannut tästä asiasta, ja niin kuin siis koko tämä, että meillä on super tärkeitä poliittisia keskustelujen aiheita, niin me aloitetaan se keskustelu sillä, että mitä meidän puolue on tehnyt oikein, tai mitä muut puolueet on tehnyt väärin, mitä vitun väliä sillä on, jos meillä on niin kuin ongelma, joka meidän pitää ratkaista, ja se meidän... Poliittisen järjestelmän itsestäänselvänä tai välttämättömänä tai ainoana vaihtoehtona ottaminen on mennyt niin pitkälle, että me ei edes pysähdytä kysymään sitä, että oliko tämä oikea tapa aloittaa tämä keskustelu kertomalla, mitä meidän puolueen puheenjohtaja on tehnyt tai teidän puolueen puheenjohtaja on sanonut jossain nettikolumnissa viisi vuotta sitten. Me ollaan niin, niin kuin sisällä siellä sen puoluepoliittisen järjestelmän, me ollaan niin ehdollistettuja sille toimintamallille, että me ei enää lainkaan kyseenalaisteta sitä. Ja joo, kyllä tämä niinku ehkä samalla on myös niinku mun, osa mun vaalikampanjaa sinne niinku vuosien päähän eduskuntavaaleihin. Kyllä mä, jos, jos tälle tilanteelle ei tapahdu jotain, niin kyllä mä haluan hakea uudelleen eduskuntavaaleihin. Ja jos mä en pääse sitten sisään, niin kyllä mä haluan hakea varmaan uudelleen vielä sen jälkeen ja sen jälkeen ja sen jälkeen, koska mitään ei tapahdu, jos ei eduskunnassa edes jossain vaiheessa joku sanoi, että tässä ei ole mitään järkeä. Niin sen mä koen tehtäväksi niin kauan, kun mä ajattelen, että tällaista pitää tapahtua ennen kuin mitään tapahtuu, niin sitten mä yritän itse, jos mä näen, että muualla sitä tapahtuu. Mutta jos multa pitäisi kysyä, että mikä mua pelottaa, tai mun tytär kysyy multa viikonloppuna, että mikä mua pelottaa, niin sitten mä sanoin, että kyllä mua pelottaa se, että me ei tehdä asioille mitään siksi, että me luullaan, että me ei voida tehdä niille mitään. Ja sitten me vaan annetaan asioiden jyristä pitkin seinää. Ja se, mikä siellä muutosfestivaaleilla oli mun mielestä siistiä ja niinku positiivista, oli se, muun muassa me päästiin juttelemaan Anni Sinnemäen kanssa, joka oli siellä niinku Helsingin kaupungin edustajana, niin sitten siinä Anni Sinnemäki-keskustelussa kävi selväksi, tai niin kuin siinä huomioitiin sitä, että koronakriisi teki selväksi meille sen, että me ollaan valmiita ja kykeneväisempiä paljon isompiin muutoksiin kuin mitä me väitetään itsellemme tai me luullaan. Ja sitten siellä oli muuten semmoinen sitaatti joku sen tapahtuman puhujista tai joku sen tapahtuman jostain inspiraatiotyypeistä oli sanonut jossain, että mielikuvituksessa on kyse siitä, että keksitään tehdä kriisien tuloksia ja kriisien muutoksia ilman niitä kriisejä. Ja niin kuin please, otetaan tämä koronan näyttämä niin kuin muutoskyky tosissaan. Me tiedetään, että me voidaan tehdä vaikka mitä yhtäkkiä, niin kuin yhdessä yössä jengiä himaan duuniin, ja niin kuin koko meidän arki muuttuu. Ja jos meille olisi niin kolme viikkoa aikaisemmin sanottu, että pitää tehdä näin, niin me oltaisiin sanottu, että ei onnistu, ei ihmiset suostu sellaiseen ja ei missään tapauksessa onnistu. Onnistuu, kun otetaan tosissaan. Ja mun mielestä meillä on miljoona syytä ottaa tosissaan. Ja niin Nyt mä myös ehkä haluan, että tämä ahistus, mikä mulla on, mä tiedän, että mä en ole yksin, mä en voi olla yksin, plus mä, en tiedä, mä tiedän, että mä en ole yksin, joku 30 tai 40 prosenttia ihmisistä jättää äänestämässä vaaleissa sen takia, että ne ei usko demokratiaan tai ne, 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 demokratia ei kosketa enää niitä. Ja mä luulen, että nämä on yksi syy niitä. Meillä demokratia alkaa näyttäytyä niin järjettömänä. Ja sitten sen demokratian sisällä me vaan ajatellaan, että tämä on tällaista ja tää, niin kun, että me ei voida mitään, että nyt pitää ratkaista tämä. Nyt pitää rakastaa, ratkaista tämä budjettiriihi, että ei nyt ole aikaa keskustella siitä, että onko tämä meidän demokratia paras systeemi, vaan nyt on tämä budjettiriihi. Ja siellä nyt kokoomus meinaa tehdä tällaista ja vasemmisto meinaa tehdä tällaista, niin meidän täytyy olla nyt tiukkana meidän poliittisen taistelun kanssa ja meidän poliittisten argumenttien kanssa, että ei me voida käyttää meidän aikaa ja resursseja johonkin järjestelmän kyseenalaistamiseen. Ja tämä on vaan niin kuumottavaa. Ja mä toivon, että me otetaan tosissaan. Ja mun pitää löytää itse keinoja itselle tämän ahdistuksen purkamiseen ja tapoja puhua tästä ja löytää ihmisiä, kenen kanssa mun pitää puhua tästä ja toivottavasti mä pystyn nauhoittamaan suuren osan niistä keskusteluista ja tuomaan sitä keskustelua eteenpäin. Mutta please tehdään jotain. Ja jos teillä on niinku samanlaista ahdistusta ja samanlaisia niinku keloja tai jotenkin tämä tuntuu teistä järkevältä, niin olkaa yhteydessä myös, mietitään mitä tällä voidaan tehdä ja miten tätä energiaa saataisiin eteenpäin, koska tässä on kyse mun mielestä aika yksinkertaisesta asiasta ja pahimmillaan se on mun mielestä vaan sitä, että nyt aikuiset ihmiset jättää tosi ison ja tärkeän keskustelun käymättä siksi, koska on tärkeämpää menestyä jossain toisessa keskustelussa. Ja please tälle jotain. Okei, okay. mä lasken viiteen, sitten mä siirryn muihin aiheisiin. Mun pitää vähän rauhoittaa. Okei, okay. Aihe kaksi. Ää, raportti mun elämäntapamuutos kautta The Duemont Regimen ohjelmasta. Ää, mä avaan sen tähän, niin mä voin tarkkailla samalla, että mitä mä oon kirjoittanut itselleni tähän ohjelmaan ylös. Mm. Kahden kuukauden ohjelma viikkotavoitteista kolme kertaa urheilua, 10-15 kilometriä juoksua, ja museovierailu. Näissä mä oon onnistunut kaikissa. Mä oon käynyt painimassa, mä oon käynyt joogassa, mä oon käynyt tanssimassa, mä oon käynyt kiipeilemässä, mä oon käynyt skeittaamassa. Mä oon tehnyt vähintään kolme urheilusuoritusta viikossa plus lenkkeilyt. Viime viikolla esimerkiksi mä juoksin maanantaina mustikkamaan ympäri, keskiviikkona tai torstaina mä juoksin Töölönlahen ympäri täältä Vallilasta, ja lauantaina mä kävin vielä tuolla Arabian rannassa lenkin, että se pelkästään viime viikon juoksut oli melkein 20 kilometriä, toissa viikolla mä kävin myös kolme kilometriä, öö, sitten museohommista, silloin edellisellä viikolla mä kävin kyllä aika pikaisesti, mutta mä kävin siellä kämpin alakerran uudessa K1 valokuvataiteen museossa, ja nyt lauantaina mä kävin lasten kanssa taidehallissa, kannattaa käydä, silloin on tosi tosi upea näyttely, nyt mä en muista ulkoa en taiteilijan enkä näyttelyn nimeä, mutta se on tosi, tosi upea, sellainen niin kuin ihmisen muodoista ja ihmisen genetiikasta ja ihmisestä ja ihmisyydestä inspiroituneita semmoisia veistoksia ja muuta taidetta sen teeman ympärillä. Ja esimerkiksi mun tyttärellä tuli vähän niin kuin silleen paha olo, fyysisesti melkein paha olo siellä, että ne jotkut on niin silleen ihmisiä, mutta kuitenkaan ei ihmisiä, et ne on kyllä tosi koskettavia ja tosi rajojakin, rajuja, ja sitten mun tyttären toiveesta me mentiin sen jälkeen vielä eläintieteelliseen museoon vähän niin kuin tasureille, vähän niin kuin rauhoittamaan mieltä kaiken sen nähdyn jälkeen, mutta se taidehalli oli kyllä tosi upea. Okei, viikkotavoitteista mä oon, nyt nämä kaksi viikkoa, mä oon saavuttanut kaikki. Päivätavoitteista 50 punnerusta, 50 vatsalihasliikettä ja yksi puhelinsoitto, niin punnerukset ja vatsalihasliikkeet 100 pros, puhelut mm, ei 100 pros, Mä on, kyllä, mulla on ollut työhön liittyviä asioita ehkä vähän enemmän kuin normaalisti ja Mä oon, sinne selkeästi syntyy myös uutta energiaa, mä pystyn tekemään asioita ja mä oon saanut soitettua työhön liittyviä puheluita, mutta en oo saanut pysyttyä ihan tuossa yksi puhelupäivässä päivässä linjassa. Mutta on ollut aika hyvä sen kanssa, mutta en oo täysin pysynyt mun tavoitteissa. Sitten oli tää niinku, telkkarista tai YouTuben tuijottamisesta kirjoihin, niin mä oon onnistunut. En hirveän hyvin, mutta aika hyvin. Ei voi sanoa aika hyvin, mä oon onnistunut jonkun verran. Mä oon lukenut enemmän kuin normaalisti, mä oon kattonut vähän vähemmän telkkaria kuin normaalisti, mä oon silti kattonut telkkaria, mutta kun se avainjuttu on se, että mä oon ollut joka ilta ennen 12 sängyssä, tämä oli se mun toinen, eli ennen 12 sänkyyn ja viimeistään kahdeksalta ylös, niin tässä mä oon onnistunut 100 pros. Öö, Mä, mun uni ei tunnu riittävän ihan koko yölle. Mä en tiedä, liittyykö se tähän tupakan polton lopettamiseen, joka on myös onnistunut 100 pros. Öö, mutta mä ehkä nukun vähän. Musta tuntuu, että mä nukun hyvää unta, niin siis sille laadukasta unta, että mä en ole hirveän väsynyt missään vaiheessa, mutta mä nukun vähän levottomasti, että mä herään yön aikana useampia kertoja. Niin kuin jotenkin sille ihmettelemään maailmanmenoa, ja sitten mä herään joka aamu ennen herätyskelloa, mutta mä menen joka ilta ennen 12 sänkyä ja mä nousen viimeistään kahdeksalta ja sitten mä oon tosi virkeä, kun mä nousen ja mä lähden lenkille niin joku saatanan reippauden kiiltokuvapoika. Eilen aamullakin mä lähdin tästä ja juoksin kumpulan. Eikö me mä lähdin Arabian rantaan, juoksin Arabian rantaa vanhan kaupungin koskelle ja sitten kumpulla metsien kautta takaisin ja oli ihan tosi antoisaa ja kaunis auringon nousu, tai niin kuin kaunis aurinko ja vähän ruskan ja niin edelleen, niin kirjat versus telkkari onnistunut jonkun verran, sänkysäännöt, eli aikaisin sänkyyn, aikaisin ylös, onnistunut 100 prosenttia, Öö, verojen maksaminen oli tässä jos mun kahden kuukauden ohjelmassa, että yritäpäs olla hyvä niiden kanssa, niin mä oon ehkä onnistunut kyllä maksamaan vähän enemmän veroja kuin mä oon, oon joo, mä oon maksanut veroja enemmän kuin mitä mä oon no, niin kuin normaalisti tähän niin kuin tässä ajassa, että joo, mulla on tullut rahaa, ja mä oon siitä laittanut tosi isoja osia sinne verovelan maksamiseen, Mä en ole polttanut tupakkaa yhtään, mä en ole polttanut pilveä yhtään, mä en ole syönyt yhtään karkkia. Ja kaikki nämä tämmöiset on ollut kyllä aika tosi hyvä. Ja tota, se tupakka on ollut vielä välillä vähän ei se ollut vaikeaa olla polttamatta, mutta et se olo on ollut tosi mielenkiintoinen, että siellä on ollut just näitä niin ihon alla eläviä eläimiä ja niitä semmoisia jännittyneisyyksiä ja kaikkea muuta, mutta tota, isossa kuvassa se on kyllä mennyt tosi hyvin, eikä ole kertaakaan ollut mielessä. Mulla on röökikamat tuolla kaapissa ja niin edelleen, että mä voisin polttaa heti kun mä haluaisin, mutta se on mennyt tosi tosi smootisti, eikä ollut kyllä siinä tota, mitään ongelmaa. Mutta et sitten mitä tulee taas noihin epäonnistumisiin tai noihin asioihin, joissa mä en ole onnistunut ihan tavoitteen mukaisesti, niin mitä sitten? Öö, niin mä oon kyllä osannut myös olla tosi armollinen niistä itselleni, että haa, mä oon onnistunut tosi monessa asiassa, jossa mä halusin onnistua, niin ei silloin mitään väliä, että mä oon katsonut vieläkin vähän ninku sudokuvideoita ja jotain painivideoita ja jotain, ja mä en ole lukenut ihan niin paljon kuin mä olisin halunnut, ja mä en ole soittanut ihan niin monta puhelua kuin mä olisin halunnut, ei tämä ole mikään, niinku, en mä ole kellekään velkaa mitään. Mä oon itselleni tehnyt nämä ohjeet tai säännöt, ja jo pelkästään se, että mä en polta röökiä, niin se on jo yksistään niin iso muutos, plus lisäksi se, että mä juoksen yli 20 kilometriä viikossa, kun mä en aikaisemmin juossut lainkaan oikeastaan. Mä juoksin aikaisemmin ehkä 10 kilometriä kuukaudessa max. Nyt mä juoksen noin 20 kilometriä viikossa. Mä käyn kolme kertaa viikossa urheileen. Kaikkia upeita asioita, mitä mä, mä oon niin kuin saanut aikaiseksi, niin mä oon tosi tyytyväinen. Ja tota, sit mun faija laittoi johonkin meidän perhe-whatsappiin jonkun Aki asian siitä, että ihmisen ei pitäisi yrittää kuin kolmea elämänmuutosta kerralla ja noin kolme kuukautta ennen kuin kokeilee muita. Niin se oli aika linjassa sen kanssa, mitä mä olin itselle kirjoittanut intuitiivisesti. Onhan mulla vähän enemmän niitä ja sit mulla on vähän lyhyempi tuo nyt tässä. Mutta mä oon tosi tyytyväinen. Mä oon tosi fiiliksissä tuosta mun strategiasta lainausmerkeissä, että se kyllä tuntuu toimivan. Ja tulokset on ollut rohkaisevia ja niistä on tullut tosi hyvä mieli. Ja mm, ehkä tämä on myös sellainen itsetuntokysymys, että mä oon aina ajatellut, että mulla on aika hyvä itsekurri silloin, kun mä haluan sitä itseltäni, ja ehkä mä oon nyt taas osoittanut, että mm, kyllä mulla on aika hyvä itsekuri, että silloin kun mä oikeasti jotakin haluan. Ja sit se, mikä oli siistiä mun mielestä esimerkiksi tuossa tupakanpolton lopettamisessa, niin mä en ollut ajatellut sitä yhtään. Mä en ollut soimannut itseäni, niin mä en ollut hävennyt sitä. Mulla ei ollut ollut yhtään morkkistupakoinnista. Mä nautin tupakoinnista ihan viimeiseen tupakkaan asti tosi paljon. Mä puhun sympaattisesti tupakoinnista. Mun mielestä rööki on tosi siistiä. Tai niin kuin tyhmyydessään tosi siisti, Se on tosi coolin näköistä. Kyllä te tiedätte niin ei, ei niin kuin mun, mulla ei ole mikään semmoinen, että onneksi mä sain lopetettua röökinpoltoa, että se oli ihan spedeä, ei, mulla tuli vaan semmoinen olo, että voisi olla nyt polttamatta röökiä, jos mä oon kaksi kuukautta polttamatta, niin luultavasti mä en enää palaa siihen, ja luultavasti näin käy, ja tota, jos ei käy, mitä sitten? Sekin olisi ihan hauskaa, mutta joo, kyllä mä varmaan sen röökinpolton lopetan, ja ee, joo, kyllä mä noista liikunta-asioista, joista niitä mä haluan myös, joitakin saada koodattua tähän mun arkeen. Toi jooga on ollut tosi kivaa. Mä oon käynyt nyt kaksi vai kolme kertaa joogassa. Mä oon käynyt siellä painissa kaksi kertaa kiipeilemässä, tanssimassa. Ah, tanssiminen on niin superkivaa. Ja joo, Tehkää ravisteluja elämään, niistä tulee hauskoja tuloksia, mutta tehkää omaehtoisesti, älkää muille. Öö, sitten, mistä muusta mä haluaisin, halusin puhua tänään? Mm, rakkaudesta ja parisuhteista, koska öö, on saanut taas kokea jotenkin siistejä asioita, nimittäin mä oon nyt tässä tämä kaikki myös tämä puhetulva ja tapa puhua liittyy johonkin sellaiseen ajatukseen, joka mulla on ollut aina ja sitten mä opiskelen ja opin siinä ja niin kuin on joskus parempi ja joskus huonompi, mutta mä haluan semmoista niin kuin avointa puhetta erilaisista asioista, joista ei välttämättä aina puhuta avoimesti. Niin mä haastan itseäni puhumaan sellaisista asioista, jotka tekee mut onnelliseksi tai onnettomaksi ihan sama, mutta tätä asioita, jotka tuntuu mulle merkitykselliseltä, niin mä haluan puhua niistä, jos niistä on apua jollekin muulle. Mutta mulla on ollut tässä semmoinen siisti kokemus, joka on kestänyt nyt muutamien viime viikkojen ajan, että mä oon tapaillut ihmistä, joka on parisuhteessa ja perheellinen toisaalla ja hänen puolisonsa tietää ja hyväksyy, että me tapaillaan. Ja tota, Johtuen tästä hänen elämäntilanteestaan, niin me tavataan kerran viikossa, ja hän on tosi niin kuin, jännää ja opettavaista ja uutta ja ihmeellistä. Viimeksi kun me nähtiin, niin mä kysyin siltä, hm, luulet, että luuletko sä, että sä oot sun puolison kanssa vielä viiden vuoden päästä? Sano, joo, en näe kyllä mitään syytä miksi en se on ihana tyyppi, että kyllä varmasti. Ja Mä en tiedä, tämä voi johtua siitä, että kun mä oon itse vähän tämmöisessä elämäntilanteessa, että mä en niinku oikein halua vielä sitoutua mihinkään parisuhteeseen, enkä halua niinku tehdä sellaista jotenkin niinku isoja elämänsuunnitelmia, niinku luvata mitään niinku oikein kellekään, niin tämä tuntuu sopivan mulle tosi hyvin. Että Mä, oon tällaisessa, niin ku, mä hengailen ihmisen kanssa, johon mä en voi oikein laittaa mitään odotuksia. Eli että hänen elämänsä on jossain muualla ja niin ku, kaikki asiat näin. ja Se haluaa hengata mun kanssa niin ku, toistaiseksi tai nyt. Ei, ei, sen tarvi, ei sen ajatuksen tarvi olla edes toistaiseksi. Se haluaa hengata mun kanssa nyt, joinakin päivinä. Ja se on tosi ihanaa. Ja sitten... Me ollaan sen kanssa käyty siellä tanssimassa ja me ollaan tehty yhdessä ruokaa ja me ollaan katsottu elokuvia. Niin kuin voisi jotenkin ajatella, että jotenkin avoimiin suhteisiin tai johonkin niin kulttuuriin, että se on jotenkin silleen tosi seksuaalista tai niin kuin liittyy jotenkin tosi paljon seksiin tai jotain sellaista, niin ei ainakaan tässä tapauksessa, joo totta kai se liittyy siihen, mutta se ei ole mitenkään se vetoista tai se ei mitenkään niin kuin määritä sitä, että se ei ole. Niin kuin sen homman juju tai pointti, vaan selkeästi se on niin kuin kohtaaminen ja uusi ihana ihminen ja tutustuminen ja kaikkea tällaista. Mutta et se on tosi tosi jännää, että niin kuin, mä oon ihmisen kanssa, joka lähettää puolisolleen viestiä, että hei, mä olet tekee Karlen kanssa ruokaa, että tässä menee vähän pidempään, että sopiks, että mä tuunkin vasta niin kuin tuntia myöhemmin, kun sovittiin, että mä tuun. Joo joo, hyvä, ok. Tosi jännää, ja tosi mielenkiintoista ja niin tosi siistiä tutkia itseään myös, kun aina on vaan jotenkin spekuloinut tai niin vaan teoreettisella tasolla miettinyt, että olisiko musta avoimeen parisuhteeseen tai muuta. Nythän mä en ole varsinaisesti missään avoimessa parisuhteessa, vaan mä oon niin toisen ihmisen side bitch. <laughs> niin, niin, tota... Mä en koe mitään mustasukkaisuutta siitä, mä en, eikä Luonnollisesti mulla ei myöskään olisi mitään oikeutta tai lupaa siihen, mutta että en mä koe myöskään tarvetta tai syytä, tai että se, mä en koe sellaisia tuntemuksia, joka on tosi siistiä ja hmm. on upeita saada kokea jotain, mitä ei ole ehkä jotenkin ajatellut tai jotenkin sisällyttänyt omien niin kuin jotenkin todellisuuksien ja mahdollisuuksien piiriin. Ja tämä meni jotenkin tosi tosi luonnollisesti, niin kuin alkoi jostain netissä keskusteluista, ja alkuun mä en tiennyt, että se on parisuhteessa toisaalla, ja sitten vaan keskusteltiin ja tutustuttiin, ja sitten jossain vaiheessa tämä asia selvisi, ja keskusteltiin avoimesti, ja tosi upea meininki. ja niin kuin Hmm, ihanaa ja siistiä, että ihmiset on valmiita kyseenalaistamaan sitä, mitä parisuhde on, koska tuntuu välttämättömältä ja vääjäämättömältä, että näin pitää tehdä, että jos puolet parisuhteista päättyy eroon, niin meidän on pakko yrittää keksiä, että mitä ne parisuhteet sitten on, jos ei ne välttämättä ole sitä, mitä me ollaan vuosisatoja väitetty itsellemme niiden olevan. Ja sitten toinen parisuhteisiin ja rakkauteen ja romantiikkaan ja ihan niin ihmisiin liittyvä asia. Tänä iltana mä menen illalliselle ihmisen kanssa, jonka kanssa mä vietin viime vuonna tosi paljon aikaa niin romanttis-rakkaudellisissa merkeissä ja siihen meidän kohtaamiseen liittyy sillä tavalla tämä sama lähtökohta, tai ei sama lähtökohta, mutta sitä, siihen liittyy myös se, tuhoon tuomittu ajatus siitä, että sillä ei ollut nähtävissä tulevaisuutta, siinä tapauksessa se johtui siitä, että meidän elämäntilanteet ja haaveet elämästä oli erit, että hänellä oli niin kuin haaveita lapsista ja perheestä ja kaikesta sellaisesta ja mä olin jo kaiken sen vähän niin kuin kokenut ja saanut, enkä niin kuin ainakaan toistaiseksi, enkä mä kyllä muutenkaan koe, että mä tulisin tai en näe jotenkin mahdollisena tai en näe kovin todennäköisenä, että mä ikinä tulisin haluamaan lapsia enää lisää. Niin, joka tapauksessa meidän lähtökohdat elämässä ja tarpeet elämässä oli tosi erit, mutta sitten kun me kohdattiin, niin me todettiin, että ei meillä toisaalta ole mihinkään kiirekkään, että voidaanhan me silti hengata jonkun aikaa, koska selkeästi pidämme toisistamme. Sitten me hengattiin, sitten me tultiin siihen tulokseen, että... Mm, et nyt me ollaan jo aika paljon, että voi olla aika, että ei pidä päästä tätä liian niin jotenkin tavalliseksi tai liian itsestäänselväksi, että sitten voi olla hankala päästä niin eroon tai eteenpäin ja niin edelleen, että kuitenkaan meidän tavoitteet elämässä ei edelleenkään ole linjassa. Sitten me lopetettiin meidän hengailu, sitten tämä ihminen tapasi uuden ihmisen ja kaiken saamani tiedon perusteella tosi ihanan ihmisen ja sitten tuli korona ja heidän elämänsä niin kuin meni tosi nopeasti erilaisiin suuntiin vaan siksi, että korona teki muutoksia arkeen. Mä olin aika tosi paskana, en siksi, että se loppui, koska mä tiesin, että sen pitääkin loppua ja niin, kuin niin edelleen, mutta mä olin vaan niin kuin siis siinä kaipuussa. Mä olin oppinut elämään sen, viettämään sen aikaa sen toisen ihmisen kanssa ja mä olin oppinut siihen, että mä pystyin kertomaan, mitä mulle kuuluu ja se pystyy kertomaan, mitä sille kuuluu ja mä sain tietää toisen ihmisen elämästä ja se sai tietää mun elämästä ja se sai, jos mulla oli hätää tai paniikkia tai turvattomuutta tai jotain, niin se pystyi rauhoittelemaan mua ja se pystyi kannustamaan mua ja se pystyi tsemppaamaan, niin kaikki tämä Mulla meni kuukausia niin ku aika solmulla sen asian kanssa ja mä olin niin aika sydän syrjällään kaikesta huolimatta, koko ajan kuitenkin täysin selkeänä siitä, että tämä oli oikea ratkaisu ja ihana, että mä osallistuin tähän ja ihana, että me tehtiin tämä ja ihana, että meillä oli rohkeutta niin kuin, kohdata siitäkin huolimatta, että näin, niin tänään mä menen tämän ihmisen ja hänen uuden kumppaninsa kanssa illalliselle ja mä kyllä arvostan kaikkia tähän niin kuin, ajatukseen osallistuvia ihmisiä tosi paljon, että meillä on rohkeutta ja kiinnostusta niin kuin, olla avoimia maailmamme kanssa ja niin kuin, tapata ja jutella ja niin kuin, kohdata ja miettiä ja niin kuin, siis, silleen, miksi ei? Selkeästi joka suuntaan on niin kuin, silleen, rakkautta ja arvostusta ihmisinä, niin miksi se, että joku suhde tai joku kohtaaminen loppuu millä ikinä tavalla se loppuu, niin miksi se tarkoittaa sitä, että sen jotenkin rakkauden ja välittämisen pitäisi loppua? ja sitten, että miksi meidän pitäisi jotenkin sitoutua tai hirttäytyä niihin ajatuksiin siitä, että jotkut eksät tai entiset romanttiset kumppanit on jonkinlainen uhka tai uudet romanttiset kumppanit on jonkinlainen uhka sille, mitä on ollut jonkun ihmisen kanssa tai niin kuin se tekisi sitä jotenkin vähemmän todeksi tai jotain muuta. Niin se tapahtuu ja siitä mä oon kyllä tosi mielissään myös ja se tuntuu tosi ihanalta ja tota, nämä kaksi on ollut semmoisia niin isoja kokemuksia ja isoja tuntemuksia, että mä kyllä halusin puhua niistä myös, koska se tuntuu merkitykselliseltä. Okei, nämä oli se, mitä mulla oli ylhäällä aamulla, kun mä kirjoitin itselleni, että mä haluan tehdä, tai havahduin aamulla siihen, että mä haluan tehdä vlogin, niin nyt katsotaan näitä kysymyksiä, joita on tullut, ja niitäkin on tullut tosi paljon, Tästä voi tulla pitkä jakso, mutta ei mulla ole mihinkään kiire. Hää. Tosi hyvä eka kysymys. Pohditko ikinä, oletko riittävä ihmisenä? Itsellesi, yhteiskunnalle, muille, jne. Arvaas vaan, varsinkin kun näiden raha-asioiden kanssa on ollut niin vaikeaa, niin kyllä mä oon miettinyt sitä ihan tosi paljon, että mikäs mun merkitys yhteisölle ja yhteiskunnalle on. Ja ansaitsenko mä oikeuttani olla olemassa ja onko mä niinku riittävä, ja mihinkäs tulokseen mä oon ollut tullut, niin yhteiskuntanäkökulmassa, niin joo, mä oon päässyt kyllä aika paljon siihen tulokseen, että riippumatta siitä saanko mä rahaa vai en, tai kuinka menestyvä mä oon taloudellisesti tai kuinka paljon mulla on rallukkaa ja ennakoitavuutta ja niin kuin kykyä maksaa kaikki, mitä mun pitää maksaa, niin riippumatta siitä, että mun riittävyys yhteiskunnalle ei voi eikä saa olla kiinni pelkästään siitä, koska on muitakin arvoja ja mä koen tai ei mun tarvi ehkä silloin, kun mä puhun itsestäni, niin sitä voi joku ulkopuolelta arvioida, että mä oikeasti niin vai en, mutta mä osallistun yhteiskuntaan puhtaasti siitä alusta, niin kuin halusta, että mä haluan tehdä yhteiskuntaa paremmin toimivaksi, mä haluan omalta osaltani osallistua yhteiskunnan ongelmien purkamiseen, mä haluan ää, helpottaa meille vaikeita asioita, mä haluan tuoda jotain uutta, mä haluan tutkia mahdollisuuksia, niin kun mä menen illalla nukkumaan, niin mä tiedän, että mun ajurit on sellaiset, joiden takana mä pystyn itse seisomaan. Joku muu voi olla eri mieltä, joku muu voi olla sitä mieltä, että hippien haihattelua, menet töihin ja maksa veroja. Ja niin kuin 99 prosenttia ihmisistä voi olla sitä mieltä, että mä en ole riittävä yhteiskunnalle, jos mä pysty aina maksamaan kaikkia taloudellisia kuluja, mutta mulle mä olen. Ja mä teen niitä asioita sellaisella intohimolla tai niin kuin pyrkimyksellä, mitä mä arvostaisin tai arvostan muissa ihmisissä, jos ne tekee niitä asioita, niin sillä mä mittaan sitä omaa riittävyyttäni yhteiskunnalle. Ja välillä se on ollut tosi vaikeaa ja välillä se, se on niin kuin ollut aaltoilevaa ja välillä se on ollut tosi tosi ahistavaa, että mitenkäs että. Mä väitän itselleni olevani riittävä tai mä väitän itselleni olevan niin hyvä yhteiskunnan jäsen, mutta mä en saa muutettua sitä rahaksi millään, ja mä en saa muutettua sitä toimeentuloksi millään. Että mitäs mä ymmärrän väärin ja onks mä hullu ja onks mä niin kuin, onks jotain mennyt rikki ja onks mä niin kuin hyödytön ja Että Ei se niin kuin, helppoa oo, mutta kyllä mä oon pohtinut sitä tosi paljon. Kun tämä kysymys on vielä muodossa, pohditko ikinä, niin. Voi kuule, pohdin ja vitusti, mutta ehkä se on helpottanut viime aikoina, koska mä pystyn sen varsinkin suhteessa sen yhteiskunnan kanssa, niin mä pystyn olemaan silleen, että ah, mä oon niin miettinyt tätä niin paljon ja toistaiseksi mun omat mittarit näyttää vihreää, että mä yritän osallistua yhteiskuntaan parhaaksi näkemälläni tavalla riittävästi, että mulla on oikeus olla täällä, vaikka se ei aina taloudellisesti kannakaan. Ja onko mä riittävä itselleni pääasiallisesti? Kyllä. Vanhempana en aina. Mä koen, että mulla on hyvät tarkoitusperät. Mä koen, että mä haluan hyvää ihmisille. Mä koen, että mä en halua pahaa ihmisille. Mä koen, että mä en halua satuttaa ketään. Ja sitten ne mittarit, joita mulla on niin omalle elämälle, niin mä musta tuntuu, että itselleni mä on kyllä aika riittävä aika hyvin, että mua ei kiinnosta se, että kuinka paljon mulla on rahaa tai onko mulla osakesäästöjä tai onko mulla hieno, tai kyllä mun mielestä mulla on hieno kämppä, mutta että onko mulla oma kämppä tai onko mulla kallis kämppä tai niinku... Et mä oon päässyt aika pitkälle siinä, että mä en mittaa omaa arvoani itselleni sillä, että miltä se näyttää ulospäin tai kuinka hyvin mä onnistun jossain keskiluokkasissa nelikymppisen tai vajaan nelikymppisen ihmisen niinku tavoitteissa tai nelikymppiselle ihmiselle määritetyissä jossain niinku hyvän elämän mittareissa. Niin ehkä mä en mieti niitä ja sen takia mä pystyn sanomaan, että mä koen itselle, itseni itselleni riittävänä, riittäväksi ihmiseksi. Joo. Sitten, mielenkiintoisimmat suomalaiset elävät taiteilijat sinun mielestä? Mä mietin tätä vähän, mutta mä olisin voinut miettiä kyllä tätä enemmän ja jos mä miettisin enemmän, niin mä löysin, löytäisin varmaan vielä muitakin, mutta mä sanon ensimmäistä, jotka tuli mieleen. Inka Järvinen. Öö, Tähän liittyy myös henkilökohtainen suhde sillä tavalla, että Inka oli mun luokalla taidettavallisessa korkeakoulussa, joten mä oon saanut nähdä sen kehitystä ja sen duuneja ja sitä tapaa, miten se tekee duuneja. Niin mä oon saanut nähdä sitä tosi läheltä, tosi pitkään. Ja mä oon aina digannut sen meiningistä tosi paljon, mutta että se oli ensin niin graafikkoja, ja se teki niin kuvitustyylejä ja kuvitusta ja sellaista ja semmoisia hienoja... Tota, ää, miten mun aivot voi mennä näin solmuun? Siis näitä... Kollaaseja, tosi tosi hienoja kollaaseja ja Inka oli tosi taitava siinä ja sitten se meni niinku silkkipainomeininkeihin, mutta sitten se siitä niinku jotenkin räjähti ihan uudelle tasolle niinku pintoihin ja muotoihin ja materiaaleihin ja materiaalin käyttöön ja väreihin ja niinku abstraktimpaa ilmaisua ja muuta ja me dikkaan Inkan tosi paljon. Sitten Petri Alamaunus mä en ole nähnyt siltä livenä mitään muuta kuin se valtavan teoksen, mikä sillä oli Ars Fennikassa tuolla Biorexissa viime vuonna, mutta sitten mä oon netissä sen duuneihin jonkun verran. Ja se tekee siis semmoisia ihan käsittämättömän sairaita maisemamaalauksia, jotka on niinku keksittyä, kuviteltua maisemaa, jotain semmoista niinku avaruus, myrkytys, katastrofi, postapokalyptisen, jonkun ihmeellisen tärähdyksen jälkeisiä, jotain suomaisemia, jossa, niin kuin, mä en tiedä, niissä voi olla, että niissä käytetään pohjana jotain oikeita paikkoja, mutta sitten se tapa ja värit ja niin se ilmapiiri ja meininki, mikä niissä mestoissa on, on jotain sellaista, mitä ei ole tällä maapallolla, ja ne on ihan super vaikuttavia ja uskottavia ja niin kuin, koskettavia siinä niin kuin, omassa ei-todellisuudessaan, niistä mä pidän tosi paljon, sitten Anssi Kasitonni, Anssi Kasitonni silloin tähän liittyy myös sellainen vähän henkilökohtainen suhde, silloin kun mä olin numerolehdessä tekemässä silloin vuosituhannen vaihteessa, niin Anssi kuvitti meidän lehteen tosi paljon ja silloin mä ystävystyin sen kanssa ja sain niin kuin jo silloin nähdä sen niin kuin nerouden, että minkälainen, ja sen Anssi Kasitonnin nerous liittyy siihen niin kuin huumoriin ja huumorin tasoon, millä tavalla se huumori on läsnä sen taiteessa ja on ollut aina, niin mä tuun aina tosi tosi hyvälle tuulelle kaikesta Anssi ja se on mun mielestä briljanttia. Ja sitten Sasha Huber, joka on tehnyt paljon muutakin, mutta tekee paljon niitä semmosia tota, niittipyssyllä muotokuvia ja niinku, siis silleen, esittävän taiteen teoksia niin pensselinään nitoja. Ja tota, sitten ne on tosi yhteiskunnallisesti kantaa ottavia. niissä on monesti niin kuin, usein joku selkeä niin kuin, story tai punchline tai ihan vaan, että tässä on kuva tällaisesta ihmisestä, ota selvää sen ihmisen historiaa, mitä se teki, mitä se tapahtui, ne liittyy tosi paljon ra rasismiin tai kolonialismiin tai, no ne on niin kuin, tosi monitahoisia asioita, joihin liittyy paljon mielenkiintoisia juttuja, mutta sitten ihan vaan esteettisinä teoksina myös ne on ihan superkauniita ja Nämä neljä tuli mieleen suoraan, jos mä miettisin tätä huomenna uudelleen, mulle saattaisi tulla neljä eri teosta, ja sitten kun mä oon painanut tästä tiedostosta rekin pois päältä, niin sitten mulle saattaa tulla se, että miksi mä sanonut tätä, mitä ihmettä mä kelasin. Jussi Niskasen duuneista mä dikkaan tosi paljon. Ää, Man Jaunen duuneista mä dikkaan tosi paljon, eli Mandin... Ää, mahdotonta. Mä unohdan miljoona, ja niin nämä nyt oli vain jotain, mitä tuli mieleen. Ää, paras neuvo, minkä voisit antaa 20-vuotiaalle itsellesi? Mä vastasin tuohon kysymykseen jossain Twitterissä muutama kuukausi sitten, kun siellä oli joku Anna-neuvo 20-vuotiaalle itsellesi haaste, niin silloin mä vastasin siihen, että älä kuvittele, että löydät paikkasi maailmassa joistain annetuista niin kuin rooleista tai annetuista paikoista, mitä maailma tarjoaa sellaisenaan. Ja mulla ei ole kyllä ehkä syytä toistaiseksi päivittää sitä, että kyllä mä edelleenkin toivoisin, että joku olisi 20-vuotiaana sanonut sen mulle, että älä ajattele, että joku ADn paikka-aikakausilehdessä tai joku mainostoimistoduuni tai mikä tahansa niin kuin olemassa oleva ammatti, että se on se sun duuni, joka on sun paikka maailmassa, niin mä en... Omalla kohdallani usko siihen, mutta en usko kyllä kovin monen muunkaan ihmisen kohdalla ja tämä on myös se, että kun mä oon käynyt opettamassa kouluissa tai muuta, niin se on myös se, mitä mä niille 20-vuotiaille siellä, että älkää menkö niin annettuja positioita kohti, vaan yrittäkää löytää, että mitä te teette. Öö, voisitko kuvitella osallistuvasi tanssia tähtien kanssa kilpailuun? Mm, en, koska en ole julkisuuden henkilö, mutta jos olisin, mm, niin voisin kyllä. Pidän tanssista joskin olisi kiva haastaa itseään, että mihin. Kun mun tanssi on aina ollut vaan semmoista niin freestyle-sekoilua, että mä en ole ikinä osannut. Mä en, ole ikinä, en mä tiedä, onko mä osannut, koska mä en ole ikinä kokeillut, mutta mä en ole ikinä tehnyt koreografioitua tanssia tai mä en ole ikinä tehnyt tanssia siinä niin kuin perinteisessä semmoisessa... Niin YKK, askel, askel, hyppy, sluts mi mielessä, niin mä en tiedä pärjäisinkö mä siinä, mutta se olisi hauska kokeilla. Ää, mikä tekee sut onnelliseksi juuri nyt? No tällä hetkellä varmaan sen selvittäminen, että mikä tekee mut onnelliseksi, koska mä tullaan, koen olevani kyllä aika onnellinen, perusarki onnellinen, mulla on aika hyvä arki talous huolista riippumatta, niin ehkä mä nyt huomaan myös semmoista niin kuin pientä kuplintaa siinä, että mä jotenkin tunnun ehkä saavan vähän enemmän jotenkin avaimia tai näkemystä tai keloja siitä, että miten tämä ongelma voisi ratketa ja kaikki ne tunteet, mitä välillä tulee tai että joku tuommoinen ohjelman sisältöyhteistyö tuntuu etenevän, niin kyllä mä nyt maallisista asioista tuun tosi onnelliseksi. Helmun mun ystävä Tuomas oli täällä. Me tehtiin ruokaa ja katsottiin elokuvaa ja vaan hengattiin ja siitä mä tulin kyllä tosi onnelliseksi. Eli ihmiset. Mun lapset oli viikonloppuna täällä. Meillä oli tosi hyvä meininki. Hmm. Aika perusasioista kyllä tällä hetkellä. Ja sitten joo, taas mä oon mun kodista tosi onnelliseksi. Ö, orkideasta nyt vihdoin kuoli ne kukat. Ne meni tänne mun lamppupiuhaan kuivumaan ja tota mulla oli vähän rahaa, niin mä ostin lukuvalon mun makuuhuoneeseen, siitä mä tulin tosi onnelliseksi ja pieniä asioita. sitten täällä on, tässä ei oikein sille laajemmin kysymystä, mutta täällä on vaan huomio kuin eläköityminen. Mä toivon, tai mun haave elämässä on, kun on aina ajateltu, että taloudellinen riippumattomuus, tai eläköityminen liittyy taloudelliseen riippumattomuuteen, että sitten kun mä oon rikas, niin sitten mä jään eläkkeelle, niin mä oon jotenkin ajatellut sitä kymmenen vuotta sitä kautta, että mitä jos ei joskaan kyse vauraudesta, vaan olisi kyse pienistä kuluista ja tasaisista, pienistä menoista ja tasaisista tuloista. Että jos saisi koodattua elämän sillä tavalla, että jotkut tietyt asiat, mitä tekee, tuottaa sen riittävän määrän rahaa, jolla saa maksettua ne, mahdollisimman pienet kulut, joita elämässä on, ja sitten se eläköityminen tulisikin sitä kautta, että jäisi joskus 43-vuotiaana eläkkeelle sillä tavalla, että ei enää niin kuin aggressiivisesti osallistuisi työelämään, vaan touhuaisi koko ajan, niin kuin näkeisi sitä asiaa enemmän vaan toimeliaisuuden kautta, niin kuin touhuaisi niin kuin aktiivinen eläkeläinen, johon saattaisi liittyä työntekoa, ja saattaisi liittyä kulttuuritoimintaa, ja saattaisi liittyä vaikka mitä, mutta se ei olisi enää sillä tavalla... Niin kuin uraorientoitunutta vaan siinä, niin kuin olisi vaan mentäs päivä kerrallaan. Niin se on ehkä joku semmoinen eläköitymiseen liittyvä haave, mutta että se. Tässä on niin kuin kaksi polkua, saada kulut mahdollisimman pieneksi ja saada tulot mahdollisimman tasaiseksi. Ehkä. Ää, jos saisit vieraaksi kenet tahansa, siis tähän ohjelmaan, jos saisit vieraaksi kenet tahansa, kuka hän olisi? Mm, mulla on ollut semmoinen. Niin Mä en oikein usko idoleihin, mutta mulla on ollut vähän niin kuin idolilista, joista mä oon saanut kahden kanssa tehdä jo podcastit, mutta siinä oli alunperin Steve Reich, säveltäjä, mä oon tehnyt sen kanssa haastattelun, se löytyy Spotifysta ja Soundcloudista ja iTunesista, ää, Alex Ott, tää valokuvaaja, sen kanssa mä oon tehnyt myös, se löytyy samoista paikoista, mutta sitten on Rick Rubin, tämä musiikkituottaja, ja sitten on Spike Jones, ää, elokuvaohjaaja, joka on kasvanut silleen ja tullut sieltä, mutta noin Spike Jones ja Rick Rubin on sellaisia, jotka mä haluaisin vielä, mutta jos ajatellaan vaikka Suomesta, en mä tiedä, mä en ehkä Suomessa osaa enää nähdä sille jotenkin hirveästi. Mulla ei oikein ole sille idoleita, enkä mä halua tai osaa nostaa ketään sille jalustalle. Ja ne niinku isot jutut, mitä mä haluan, niin ne liittyy vaan jotenkin positioon, niin kuin presidentti. Että se on ihan sama, kuka se presidentti on, mutta mä haluan haastatella presidenttiä siitä, että miltä se niinku tietynlaisessa niinku valta nuppineulla pisteessä oleminen tuntuu. Ja niin edelleen. Öö. Mä yritän palata tuohon myöhemmin, mutta en mä tiedä, ketäs mä haluaisin, jos mä saisin päättää. Kyllä mä varmaan noit isoja kapitalisteja, jotain alleval russia, noita varmaan, juu, mutta ennekään tunne kovin vaikealta tai mahdottomalta. Katsotaan. Kehon ja mielen kuuntelu. Voidaanko löytää täydellinen tasapaino näiden kahden välille? Ja jos voidaan, niin miten? Hmm. Mä en kyllä tiedä täydellisestä yhtään mitään. Ää, mutta kehon ja mielen kuuntelu. En mä tiedä, ehkä ne on koko ajan mennyt... Ehkä niissä tuntuu, että niissä on koko ajan vähemmän ja vähemmän kyse itselle eri asiasta. Että ne liittyy tietyllä tavalla koko ajan samaan asiaan. Että mun mieli voi niin hyvin kuin mun keho voi ja toisinpäin. Ja että jos mä pääsen... Prossi niin sit se tuntuu tekevän yhtä paljon mun reisilihaksille kuin se tuntuu tekevän mun nukkumaan menevälle mielelle. Tai, tai... kiiperi tuntuu vahvistavan mun sormilihaksia yhtä paljon kuin mun kivun sietokykyä jossain muulla henkisemmillä elämän osa-alueilla. Mm. Jotain ajatuksia bassoradion uudistuksesta Ö, paskaa viestintää. Se että että perustettiin radiokanavan nimeltä SuomiRap. Mm, se, että siinä on ne ään-pisteet, siitä mä en ole ihan varma. Se, että siellä soitetaan perussuomalaisten vaalimainoksia, siitä mä en ole todellakaan varma. Siinä on joku mokannut, mutta mä luulen kyllä, että sen takana on ollut tosi vähän suunnitelmallisuutta. Sen verran me tiedän mediatoiminnasta, että asioita myydään paljon mediapaketteina, mediatilaa myydään niin, että halutaan tavoittaa jotain tiettyä kohderyhmää, jotain tietyn ikäisiä ihmisiä tietyillä alueilla. Ja sitten kun Bauer Media on myynyt perussuomalaisille, joka on kuitenkin demokraattinen puolue, ei siinä kyllä niille varmaan voi mainoksia myydä sinne niin kuin muillekin puolueille, niin sitten siinä ei ole vaan niin kuin mietitty sitä loppuun asti, on vaan niin kuin niillä on järjestelmät, jotka tuuttaa niitä mainoksia niiden käytössä olevissa kanavissa sinne paikkoihin, jossa ajatellaan, että saadaan saavutettua sitä kohderyhmää, jota se mainoksen ostaja on toivonut. Vähän liittyen niin kuin samaan, kun oli mä muutama viikko puhuin, sitten puhun sit outli että ei se niin kuin ongelmaa varmaan niin paljon siinä radiokanavassa, vaan markkinatalouden liike-elämän tai liike elämän ja markkinatalouden toimintalogiikassa. Nythän Bassoradio loppui hetkellisesti, mutta palaa reilu viikon päästä ensi viikon keskiviikkona mun mielestä 30. päivä 9. ja ystäväni tukea ja Jusa tietoni mukaan jatkavat hikinen iltapäiväohjelman tekemistä, josta mä oon aina tykännyt, ne on kuitenkin 10 vuotta tehnyt sitä ja tota, semmosia niinku itselle jotenkin semmosia viimeisiä perinteisiä niinku radion sellaisia monoliittisia, jatkumoa edustavia asioita. Mutta en mä rehellisyyden nimissä ole enää radion kuluttaja ollut vuosiin, että tuo ei niinku kosketa mua niin paljon. Tämä on tosi henkilökohtainen kysymys, mutta mä yritän silti vastata vähän, koska rehellisyys ja avoimuus, perheesi suhtautuminen kannabiksen käyttöösi niin, kertauksena. Nyt kun mä viime jaksoissa kerron niin siitä, että mulla on tämmöinen elämäntapa asia, niin sitten mä vähän niin kuin suunnittelematta tai huomaamatta tai itsenikin yllättäen kerroin myös, että mä olen pilvenpolttaja myös ja nyt sekin on tauolla. Mä oon puhunut kaikille mulle tärkeille ihmisille paitsi ihan nuorimmille sellaisille, niin mä oon puhunut mun pilvenpoltosta siksi, että mä en usko valehteluun ja mä en usko salailuun, ja siksi toisekseen mun mielestä meidän yhteiskunnan suhde päihteisiin on täysin vitun sairas ja kaksinaismoraalistinen ja kieroutunut, että alkoholi on joku niin kuin ok juttu siksi, koska se ei ole huume ja sitten se, että mä en juo alkoholia, mutta mä poltan kannabista, niin se on jotenkin silleen huume, josta pitää olla hiljaa ja pitää varoa, ettei tule yhteiskunnassa vaikeuksia siksi, että käyttää jotain toista päihdettä kuin muut käyttää ja niin edelleen, niin sen takia mä oon olla siitä tosi avoin, ja ehkä just sen takia, että mä oon ollut siitä avoin, niin musta tuntuu, että perheeni suhtautuminen siihen on ollut aika hyvää. Ja sitten kun mä oon sanonut, että, että jos se laittomuus on ongelma, niin puhutaan punaisia päin että mä teen myös sitä. Ja sitten jos se päihde on ongelma, niin puhutaan alkoholista ja muiden ihmisten alkoholin että puhutaan rehellisesti siitä, että mitä ne meiningit on ja miten ihmiset käyttäytyy. Mä oon aikuinen ihminen, mun aivojen kasvuvaihe on loppunut. Mä oon päihtynyt elämäni ensimmäisen kerran 30-vuotiaana. Mä oon 30-vuotiaaksi asti ollut täysin selvinpäin käyttämättä mitään päihteitä ja sitten 30-vuotiaana mä oon polttanut ensimmäisen kerran pilveä, niin mä myös koen, että mä oon ostanut jotenkin itselleni oikeutta olla itsenäinen, omia päätöksiä tekevä ihminen tämän asian kanssa, että niin Keskimäärin ihmisten päihteiden käyttö on alkanut aika paljon nuorempana ja se on tosi ollut niin kuin erilaista ja sekaisempaa kuin mun päihteiden käyttö. Niin mä oon jotenkin silleen valmis keskustelemaan siitä ja haluan kyllä löytää yhteiskunnasta tulevaisuudessa lisää tapoja löytää siitä. Mutta joo, mm, en mä tiedä. Ehkä toi on riittävästi se, mitä mä haluan siitä vastata. Äh, kerron nyt vihdoin siitä peruskouluuudistuksesta, minkä tekisit. Mm. Mä yritän lyhyesti tiivistää. Päästetään nyt ainakin irti siitä ajatuksesta, että me koulutettaisiin ihmisiä työpaikkoihin, joita me tiedetään. Päästetään irti siitä ajatuksesta, että kaikkien skidien pitäisi tietää niin paljon niitä, niistä yksittäisistä tieteenaloista kuin me tällä hetkellä kuvitellaan. Ja mitä mä tarkoitan sillä on se, että kaikkien ihmisten Kaikkien skidien ei tarvitse tietää toiseen asteen ratkaisukaavaa, kaikkien skidien ei tarvitse tietää mitokondrioa, kaikkien ihmisten ei tarvitse tietää mikä on idessi, inessiivi, adessiivi tai ablatiivi, kaikkien ihmisten ei tarvitse tietää kaikkia ruotsin kielen epäsäännöllisiä verbejä, Mun pointti on se, että meidän täytyy antaa lapsille riittävästi materiaalia, jotta ne voi ymmärtää, kiinnostaako joku maailma niitä, ja meidän pitää innostaa lapset erilaisista asioista, kun matematiikan maailma on ihan saatanan inspiroiva ja kiinnostava, se on kokonaan eri universumi meidän ympärillä, englannin kieli. Mun poika oppi 11-vuotiaana Counter-Strikea pelaamalla venäläisten tyyppien kanssa kuulokkeen päässä ihan superhyvän englannin siksi, että sitä kiinnosti se asia. Ne skidit, joita kiinnostaa biologia, niin annetaan, niille, annetaan kaikille skideille mahdollisuus ymmärtää, minkälainen sen biologian takana oleva maailma on. Näytetään niille BBCin Blue Planet-dokumentteja ja kysytään, että keitä teistä kiinnostaa tämä enemmän, täällä on lisää tietoa tästä. Tai Käytetään ensimmäiset kymmenen vuotta äidinkielen siitä, että niin kuin käytetään se ää, luovaan kirjoittamiseen. Laitetaan skidit lukemaan kirjoja ja kirjoittamaan kirjeitä toisilleen. Ja sitten kysytään, että keitä teitä kiinnostaa tämä kielioppi. Tulkaa tänne, niin katsotaan, tutkitaan tätä kielioppia. Mun mielestä me mennään kaikessa, lähes kaikessa koulutuksessa tällä hetkellä perse puuhun sillä tavalla, että meidän koulu perustuu mitattaviin toistettaviin prosesseihin, kun sen pitäisi perustua siihen, että se rohkaisee skidejä olemaan itsensä kaltaisia. Me voidaan ajatella tämä niin kuin tosi epäindividualistisesti, ajatella tämä vain yhteisön näkökulmasta, että haa, meille on kaikista eniten hyötyä, jos me saadaan kaikista ihmisistä lypsettyä kaikki ulos, mitä niillä on annettavaa. Joten paras, mitä me voidaan tehdä, on se, että me selvitetään, mitä se yksittäinen lapsi osaa ja rohkaistaa sitä siihen. Niin sitten me vaikka kapitalistisen arvoin, me saadaan sitten eniten arvon tuotantoa silloin, kun se ihminen pystyy tekemään sen ainutlaatuista skillsettiä parhaalla mahdollisella tavalla. Nyt, ja jälleen kerran, on ymmärrettävää, miksi koululaitos on sellainen kuin se on tai miksi se on tehty sellaiseksi, kun se on tehty, koska siinä maailmassa, kun sitä on viimeksi tosissaan mietitty, niin se on ollut, maailma on ollut paljon haastavampia, on ollut Pitää löytää tapoja, joilla asioita voidaan monistaa ja prosesseja, joilla voidaan mitata tiettyjä asioiden tarttumista ja voidaan tehdä se kerta toisensa jälkeen samalla tavalla, mutta se ei päde enää 2020. Meidän pitäisi kyseenalaistaa koko koulun tavoitteet uudella tavalla ja tavat tehdä, tehdä sitä koulutusta ja myös se, että minkälainen ihminen on hyvä opettaja. Meidän pitää lähteä siitä, että hyvä opettaja on innostava, meidän pitää lähteä siitä, että hyvä opettaja on empaattinen, se on keskustelukykyinen. Se jaksaa olla kiinnostunut lasten kanssa asioista. Ja kun mä sanon lapsen, niin mä tarkoitan myös yläastetta, lukiota ja yliopistoa. Meidän koulutuksen pitää perustua siihen, että ne koulut rohkaisee ihmisiä olemaan uteliaita ja ottamaan asioista selvää ja menemään kohti uteliaisuutta. Ja nyt kun kaikki tieto on puhelimella, kaikki tieto on internetissä ja se on näppäin, näppäin, niin kuin muutaman näppäilyn päässä, niin ei ole mitään järkeä opettaa skideille, että mikä oli Pähkinäsaaren rauhan rajat tai minä vuonna se tapahtui tai mitään tota niin kuin tietopohjaista asiaa. Meidän pitää opettaa skideille keinot selvittää tietoa, meidän pitää opettaa skideille keinot ö, käyttää tietoa, jalostaa tietoa, yhdistää tietoa, keksiä uutta tietoa, esittää uusia kysymyksiä, keksiä uusia ratkaisuja ja niin kuin se, että meidän koululaitos pystyy rakentamaan ihan supertehokkaasti, superrupealla tavalla järjestelmiä, jos me pystytään opettamaan hirveälle määrälle lapsia todella todennettavalla ja uudelleen toistettavalla tavalla joku englanninkielen monimutkaisia ää, kieliopillisia rakenteita, mutta sitten ne samat ysin oppilaat lähtee ulkomaille vaihtoon ja sitten ne on vähän säikähtänyt, että en mä tätä kieltä osaa puhua, kyllä mä näissä kielioppiasioissa on hyvä, mutta en mä tätä kieltä osaa puhua, ja joo, totta kai koulu on mennyt eteenpäin siitä, mitä se on ollut silloin, kun mä oon kirjoittanut ylioppilaaksi vuosituhannen vaihteessa, mutta on siellä ihan sikana niin kuin, tilaa miettiä asioita uudella tavalla, ja mun mielestä se pitäisi lähteä nollista. Ja niin kuin, en mä tarkoita sitä, että koulun pitää olla huomenna erilainen, vaan meidän suhde kouluun pitää olla huomenna erilainen, ja meidän pitää lähteä heti alusta asti runnomaan mun poika, sattu kolmannelta kuudennelle luokalle ja mä oon tehnyt sen vanhan opettajan Markus Humalojan kanssa jakson, joka löytyy Yle Areenasta Karlen maailman alta, sen nimi on joku koulutuksen tulevaisuus tai joku sellainen, mä en nyt muista, mutta se löytyy sieltä, se on jakso kaksi tai kolme tai neljä, tosi alkupääjakso, niin Markus oli opettaja, jonka oppilaaksi Wernerit säkällä pääsi ja Markus teki opettamista niin, että se kysyy, että mitä opettaminen voi olla meiltä vaadittujen asioiden rajoissa. Niillä ei ollut oppitunteja ollenkaan, niillä oli viikkotavoitteet, jossa lapselle kerrottiin, että sun tehtävä tämän viikon aikana on oppia vaikka jakokulma. Okei, hyvä kysymys, tarviiko kaikkien lasten osata jakokulma, mutta kuitenkin se pointti oli, että sun pitää oppia jakokulma. Se, miten sä opit sen, on meille ihan sama, kunhan sä pystyt osoittamaan, että sä oot oppinut sen. Jos sä tarvit apua, tuu tänne lähiopetukseen, niin opettaja kertoo, miten se menee. Mutta sä voit olla, niillä ei ollut koulukirjoja ollenkaan, niillä ei ollut oppitunteja ollenkaan, niillä oli läppärit, niillä oli erilaisia oppimisympäristöjä, missä ne sai oppia asioita, ne sai todentaa omaa oppimistaan, tehdä pikkutestejä, ja kertoa, että hei, mä oon oppinut jakokulman, ja sitten opettaja saattoi sanoa, että okei, sä voit mennä tekemään meidän luokan akuankka Wikipediaa. Sä voit mennä niin ymmärtää tieton, tiedon oppimisesta, ja tiedon keräämisestä ja tiedon jalostamisesta, koska sä oot jo osoittanut, että, sä oot tehnyt niin kuin, että sun vaikka matemaattiset lähtökohdat oli niin hyvät, että sä ymmärsit mitä niin jakokulma on, niin sun ei tarvi enää jankata sitä, sä oot selkeästi saanut siitä kiinni. Ja tämä on niin super iso asia, että Siihen pitää niin kuin laittaa omaa efforttia, mutta et se tärkein on vaan se, että uska sama kuin se demokratiatilitys, mitä mä sanoin tuossa alussa, niin uskalletaan kyseenalaistaa se koululaitos. Mitkä on sen oikeat tarpeet? Minkä takia meillä on koulut ja mitä me halutaan siltä tehdä? Meidän pitäisi niin kuin ajatella, että koulun tehtävä on tehdä itsensä näköisiä ihmisiä, jotka uskaltaa tehdä uusia asioita se on selkeästi suurin haaste, mitä meillä on niin kuin skideille tai ihmisille tällä hetkellä, ja siinä me ei tällä hetkellä, siihen koulu ei tällä hetkellä toimi. Ää, MP Rodney Mullen. Rodney Mullen on skeittauksen historiassa yksi merkittävimmistä hahmoista siksi, että se uskalsi ja osasi kyseenalaistaa sitä, mitä skeitillä voi tehdä, ja sitten se sattuu keksimään varmaan joku 100 tai 150 skeittauksessa niin uutta temppua, joista tosi moni on myös semmoista niin freestyle-niche-juttua, jota ei juuri enää tehdä, mutta joka tapauksessa se lähestyy sitä niin täysin uudella vinksahtaneella tavalla. Ja luultavasti löytyy YouTubesta, mutta Plan Second Hand Smoke-elokuvasta löytyy Rodney Mullen partti, jossa on Aerosmithin Dream On-kappale, ja se on niin kuin yksi mun elämän ajalta vaikuttavimpia audiovisuaalisia kokemuksia, kun mä oon nähnyt sen joskus 11, 12, 13-vuotiaana ensimmäisen kerran, ja sitten mä oon ollut sille, että voiko tällaista musiikkia olla, ja voiko keitillä tehdä tällaisia asioita. Mutta All Hail Rodney mulle ei ole ikinä ollut silleen mun lempiskeittari, mutta on se supermerkittävä skeittauksen kannalta. Kerro mielipiteesi Suomen terveyshuollon järjestelmästä. Ei mulla ole hirveästi sanottavaa juurikaan Suomen terveydenhuollon järjestelmään. Ehkä jos mä haluan jotakin sanoa, niin kattokaa sieltä YouTube-tililtä, niin se ja vlogijakso, onko se kaksi vai kolme, jonka nimi on Uusi Internet, jossa mä puhun siitä, että miten meidän yhteiskuntana pitäisi suhtautua dataan koko terveydenhuollon järjestelmän kela menisi uudella tavalla, jos mä kulkisin ympäriinsä niin, että mulla on mukana kaikki mun data, mitä mulla on, ja sitten mä voin antaa sinne eri järjestelmille tai eri toimijoille pääsyn sinne dataan. Et ensimmäinen kysymys terveydenhuollon järjestelmien uusimisesta olisi ne digitaalisten järjestelmien uusiminen, ja sitä kautta päästäisiin niin moniin muihin asioihin, mutta jälleen kerran liian iso keskustelu ehkä tuohon kokonaisuuteen. Dikkailetko autoista? Mm, en hirveästi, koska polttomoottoriautoille varsinkaan on hankala nähdä tulevaisuutta, mutta on muutamia automalleja tai autoja, joista mä dikkaan ihan tosi paljon. E24 Bemarit vuodelta 76-89, eli niin sanottu hainkeula -bmarit. Sitten E9 Bemari, eli se, jonka takapalkissa on Bemari-logo. Siinä ei ole keulassa ollenkaan Bemari-logo, vaan siellä takapalkissa ulkopuolella on se eli CS3.0 Bemari jostain 70-luvun alusta 70-luvun loppuun ehkä, ja sitten Mercedes-Benz SL300, jossa on kaunein perä, mitä missään autossa, niin noin kolme autoa vähän niin kuin kiinnostaa, että varsinkin se E24, se hainkeula Bemari, niin mä haluaisin vaan silleen, että mulla on joskus elämässä tilanne, jossa mulla on semmoinen auto, ja sitten mä voin käydä kerran kolmessa kuukaudessa ajaa jossain maaseudulla pikkuteita sillä, That's it. Mitä mieltä Big Brotherista ei mulla oikein mielipidettä, tai televisio ei onnistu kiinnostamaan mua, ja siis on silloin joskus 20 vuotta sitten, kun Big Brother on tullut, niin haa, tosi TV, ihmiset oikeasti asuu tuolla talossa ja sitten niitä kuvataan, mutta ei sillä ole oikein mitään roolia tai annettavaa mulle. MPQ Anon, eli miten sanotaan, QAnon vai QAnon, en mä tiedä siitä oikein tarpeeksi. Se on noita internetin harvillisia sivutuotteita ja tota, liittyy varmaan sellaiseen jossa ihmisen pohja syvällä olevaan ajatukseen siitä, että ei tämä maailma voi olla sellainen kuin tämä päälle päin näyttää, että pakko täällä on olla jotain salattuja voimia ja sitten keksitään salaliittoteorioita ja selityksiä asioille, koska maailma tuntuisi paremmin Maailma tuntuisi kouriin tuntuvammin ymmärrettävältä, jos sen takana olisi jotain salaisia voimia, jotka vetää langoista. Niin siihen tarpeeseen mä ajattelen, että tuollaiset QAnon kaltaiset ilmiöt yrittää etsiä niinku jotain ratkaisua. Ja tota, sitten mä näin, se on ilmeisesti ollut sunnuntain Hesarissa ystäväni kirjoittama kolumni siitä, että miksi yhtäkkiä terveys- ja biohakkerointi-ihmiset alkaa mennä niin kuin sellaiseen äärioikeisto- tai alt-right-keloihin, niin varmaan se liittyy se, että molemmat niin jäi sillä. Terveysasioissahan on paljon sellaisia asioita, missä varsinkin markkinatalouden toimintalogiikka to tuottaa väärin, vääri, vääristyneitä rakenteita, niin kuin lääketeollisuus ja varmaan niin kuin monet... Niin kuin liha- tai maitoteollisuus tai jotkut tällaiset asiat, niin sitten kun siellä halutaan nähdä, että on jotain isoja voimia, jotka meidän puolesta suunnittelee meidän arkea ja meidän todellisuutta, niin sitten mennään laajempaa yhteiskuntakelaa ja sitten sieltä tulee näitä äärioikeistolaisia ja kaikkia muita keloja, ja sitten kun muualta ei löydy frendejä, niin sitten aletaan flirttailemaan niiden kanssa, ja se on tosi ihmeellistä. Mikä sun suhtautuminen on psykedeeleihin? Kiinnostunut ja utelias. Ei juurikaan ole kokemusta, mutta toivottavasti elämäni aikana keräytyy, ke kertyy sellaista. Ö, ootko elämäsi aikana peitellyt omaa taustaasi? esimerkiksi kuinka paljon sisaruksia jännee. Varmasti liittyy lestadiolaisuuteen toi kysymys. Mm, en. Ja mä en ihan täysin osaa selittää ehkä, että miksi en, koska mä oon nähnyt sitä ympärillä ja mun ystävissä on ollut paljon ihmisiä, jotka on pyrkinyt salailemaan sitä, että ne tulee lestadiolaisesta perheestä tai ne on lestadiolaisia. Varmaan se on lähtenyt siitä, että kun on kasvanut tornion kaltaisessa pikkukaupungissa, niin on ollut niinku turha edes yrittää. Et kaikille on ollut tosi selvää, että kun samaan koulun rakennukseen tulee viides kidi niin yhtä aikaa kouluun samasta perheestä, niin on hankala niin jotenkin piilottaa sitä, että tulee isosta perheestä, ja jos on Pohjois-Suomessa ja isosta perheestä, niin sitten se luultavasti tarkoittaa lestadiolaista, ja sitten, että aa, noi ihmiset tuntee keskenään, tai noin on serkkuja keskenään, aa, ne on molemmat lestadiolaisia ja niin edelleen, niin sitten ehkä se on lähtenyt sieltä, mutta sitten se on toisaalta varmaan liittynyt myös temperamenttiin ja omaan luonteenlaatuun, että ei ole suostunut salailemaan sellaista asiaa, mitä ei ole osannut hävetä. Että ehkä se on just liittynyt siihen, että on tajunnut jotenkin nuorena se, että mm, mä olen siksi, että mä olen syntynyt sellaiseen perheeseen, en siksi, että mä olisin jotenkin valinnut sen asian, niin ei ole niin tuntunut silleen tarvetta. Jotenkin hävetä tai piilottaa sitä. Mutta kyllä mä oon nähnyt ihan aikuisia ystäviä, jotka on sanonut, että meinasin jäädä töissä kiinni siitä, että olen Lestaadiolla, tyyppisiä asioita joita mä en ole oikein koskaan ymmärtänyt. Mutta joo, en muistaakseni ole koskaan sitä piilotellut. Oon mä kyllä varmaan jossain teini-ikäisenä jossain tilanteessa, mutta ne on ollut ehkä niin harvoja sitten teistä oikein silleen enää muista. Öö, Ensi reffit alttarilla teema, niin mä tosiaan viime viikolla Instagramiin laitoin kuvia siitä, kun mä en saanut kuvia aikaisemmin julkaista, mun pikkusisko on tämän vuoden reffit alttarilla TV-ohjelmassa yksi naimisiin menneistä tyypeistä ja mä olin siellä häissä kesällä ja tosi jännää ja olen kyllä tosi jotenkin ylpeä ja arvostan pikkusiskoani siitä, että niinku on noin rohkea ja utelias ja seikkailunhaluinen ja mitä ikinä siihen tarvitaankaan, että tuolla se lähtee mukaan. Me katsottiin mun tyttären kanssa viikonloppuna ne tähän mennessä tulleet jaksot, tai ne jaksot, jossa mun pikkusisko oli ja ne häät, jossa mäkin sitten näin. Ja tietenkin se oli mun tyttärelle iso juttu. Iskä on telkkaris. Tota... Mutta en mä tiedä, onko mulla siitä paljon sanottavaa. Intiassa on tutkittu sitä, miten... Öö, sovitut avioliitot saattaa tuottaa matemaattisesti jopa enemmän onnellisia avioliittoja kuin puhtaasti romanttisista tai ihmisten omista valinnoista lähtevistä, lähtevät avioliitot, että toi parisuhteen käsite on niin hassu ja jännä, et siistiä, että siistiä sitä tutkitaan ja tässähän on syksyn aikaa seurata, että miten sille mun pikkusiskolle ja miten niille muille käy öö, tuossa kehikossa. Mm. Sitten, kutsuttiinko torniossa varialflippiä lestaflipiksi vai onko vain oululainen perinne? Varialflip on skeittauksessa temppu, jossa lauta pyörii 180 astetta ja samalla niin kuin, pituusakselinsa ympäri flipin. Ja sitten se tekee ne yhtä aikaa ja se on monesti semmoinen temppu, jota ihmiset oppii fli flippitempuista ensimmäisenä temppuna, kun se jotenkin lähtee luonnollisesti niin jalat potkaisee sen sinne suuntaan, niin joo, mä oon kuullut kyllä ton Lestaflippin Mun mielestä Torniossa ei kutsuttu sitä sillä nimellä, joo, se oli aina Oulussa. Jotkut kutsuu sitä myös mummoflippiksi, koska sun mummoskin osaa sen, ja käsittääkseni Lestaflippiksi sitä kutsuttiin siksi, että kaikki lestat osas sen. Ja tota, joo, kyllä se on mun mielestä ollut oululainen perinne, joka on sitten vuotanut aika paljon muualle. Mielipide Kettomasan uudesta levystä. Mä oon kuunnellut sen vasta kerran. Kyllä mä niinku headnoddasin molessa kohtaan. Ehkä siinä on vähän jotain tunkkasia. Ah, siitä mä dikkasin, että siinä oli niinku semmoista... Niinku... oli sitten niinku tietyistä sukupuolirooleista ja varsinkin poikien tai miesten toimintamalleista mitä tahansa mieltä, mutta silti mä dikkasin siitä, että siinä levyllä oli rehellistä puhetta tai semmoista rehellistä meininkiä jostain deittikulttuurista ja sellaisesta meiningistä tavoilla, jota mä en ole ehkä hirveästi kuullut, että nuoret pojat tai nuoret aikuiset miehet puhuu jotenkin silleen tyttöjen tapailusta ja siitä niin kuin koko siihen liittyvästä kulttuurista. Ja kuten sanoin, kaikesta ei ehkä niin kuin... Että siinä on niin kuin, paljon voi olla toksisuutta ja siinä voi olla semmoista, josta olisi hyvä päästä eroon, mutta mun mielestä on tärkeää ja hyvä, että niistä edes puhutaan rehellisesti ääneen. Mutta sitten taas se, että 2020 on musavideoissa Ferrari ja silleen niinku tverkkausasioita, niin mä en oo ihan varma kuinka freesiä se on, mutta mm, kyllä Kettumassa on mun mielestä edelleen about paras räppäri Suomessa tällä hetkellä, mm, top kolme Suomi räppärit ja skeittarit, skeittareista, semmoinen jyväskyläläinen aatsijäbä, mä dikkaan sen stylistä ja meiningistä tosi paljon. Veskisestä mä dikkaan tosi paljon. Enis on sairas. Jako ja ne on sairas ja Jöle on sairas, tuossa oli jo viisi, mutta mm. stop me. Suomi-räppärit. Ei, liian vaikea. Pitäisi miettiä enemmän, en jaksa. Ää... Jos saisit kutsua e ohjelmaan kolme edesmennyttä henkilöä, niin ketkä ja miksi? Ähm. Varmaan David Foster valla se on ollut aina kiinnostava ihminen, mä en ole lukenut sen kirjoja, mä oon vaan tutustunut siihen jo niin kuin luentojen ja siitä kirjoitettujen artikkeleiden kautta, mutta et se vaikuttaa jotenkin mielenkiintoiselta tyypiltä ja mielenkiintoinen meininki. Öö, Steve Jobs varmaan siksi, että mä haluaisin, että jotenkin se sen ajatus, mikä tuntuu olevan siellä sen toiminnan taustalla kaikista kapitalistisista tai markkinataloudellisista tavoitteista, huolimatta tai niiden rinnalla tuntuu olevan se ajatus, miten maailma voisi olla, tai niin kuin miten ihmisten arkikokemus voisi olla parempi tai mitä voidaan parantaa tai mikä näin, niin se on tuntunut olevan kuitenkin sen toiminnan semmoinen tavoite, niin mä haluaisin sitä ajatusta enemmän maailmaan, niin sitten ehkä sitä olisi kiinnostava keskustella. Ketäis muita vainajia? Ehkä Hitler, mitä vittua? Mitäs vittua nyt sitten? En tiedä aika iso kysymys. Mm. lukee, regimen päivitystä nyt ainakin. Vähän tekisi jo mieli olla pilvessä, kysymysmerkki. Hmm. ei itse asiassa, mä oon aika tyytyväinen. Ei ole mitään sellaista. Että kyllä tässä on niinku aika hyvä meininki. Ha, tästä tuli aikaisemmin jo viesti, että hei, mä en ikinä osu noihin kysymysbokseihin. Ja nyt mä laitoin sille viesti, että nyt on kysymysboksi, etkä laittaa se kysymys, että se laittaa. Kerro vähän, mitä tarkoitat, elämässä on kyse kokemuksista. Eli tämä siis laittoi aikaisemmin mulle viestiä ja sanoi, että hei, sä oot jossain aikaisemmin maininnut, että sun mielestä elämässä on kyse kokemuksista ja se liittyy jotenkin siihen oikeusjuttuun, oikeustaisteluun ja jotain, niin mitä sä tarkoitit? Niin mä oon puhunut tuosta elämässä on kyse kokemuksista niin kuin siinä yhteydessä, kun on ollut paskoja kokemuksia ja mä oon puhunut siitä, että mä en ole ihan varma, onko sillä juuri merkitystä, onko elämässä kokemukset hyviä, ja hyviä tai huonoja, koska elämässä tuntuu olevan kyse kokemuksista. Ja mitä mä tarkoitan sillä on se, että elävän ja kuolleen ihmisen ero on se, että elävä ihminen kokee asioita, kuollut ihminen ei koe asioita. Ja elämästä tekee elämisen arvoista se, että ihminen saa elää, mennä siinä joko, nyt me ei tiedetä, että meneekö ihminen niin kuin eteneekö ihminen ajassa eteenpäin vai onko ihminen paikallaan ja aika menee sitten läpi vai tapahtuuko kaikki yhtä aikaa, mikä ikinä se onkaan, mutta kyse on kuitenkin siitä, että ihmisellä on tämä ajantunne, että se kokee elävänsä, se menee elämässä johonkin ehkä suuntaan tai se niin kuin näin. Ja se kokemus tulee siitä, että se kokee asioita, se kokee tylsyyttä tai se kokee riemua tai se kokee kipua tai mitä tahansa. Niin siitä näkökulmasta mun mielestä voi nähdä sen ehkä vähän niin, että elämässä on kyse kokemuksista, koska se on se erottava tekijä, joka erottaa sen kuolleena olemisesta tai siitä, että ei ole koskaan syntynyt. Niin sitten se, että onko ne kokemukset jotenkin hyviä tai voitollisia tai nautinnollisia tai jotain muuta, niin se niin kuin tuntuu, että se on vähän irrelevanttia, niin kuin tietyllä tavalla vähän merkityksetöntä, koska silloin joka tapauksessa pääsee kokemaan asioita, ja jos se toinen vaihtoehto olisi se, että olisi kuollut, niin se on tosi paljon huonompi. Tai siis sille ei, ei se ole huonompi, koska eihän silloin tiedä menettävänsä mitään, mutta että niinku, et sille on arvo, että saa kokea asioita, oli ne sitten millaisia tahansa. Mä en tiedä, vastaisiko tämä kysymykseen, mutta tämä on niinku mun yritys vastata siihen mahdollisimman lyhyesti, että mitä mä tarkoitan, kun mä sanon, että elämässä on kyse kokemuksista. M MP, eli mielipide, jos tekisit joskus sarjan, missä kerrot sun oman utopiayhteiskunnan toiminnan, joo, ehdottomasti. Tietyllä tavallahan mä ajattelen, että tämä Kaarlen keskusteluohjelma on jo se sarja, mutta sitten siinä vaan menee joku 15 vuotta, kun mä kerron mun utopiayhteiskunnan toiminnan. Mutta olen mä myös miettinyt sitä semmoisessa tiiviimmässä paketissa, että saisi vaikka jonkun. Yle-rahoituksen tai jotain, että saisi tehdä jonkun... Ja itse asiassa mä oon kirjoittanut siitä joskus käsikirjoitustakin aika pitkälle, ja olisiko siinä ollut kahdeksan jaksoa vai mikä se ajatus oli, mutta että semmoinen niin utopia-yhteiskunta, että mä saisin selittää sen, että miten se toimisi, se mun vaihtoehtoinen kela tästä kaikesta. Mutta joo, mielipide öö, kannustava ja innostunut. olisi siistiä, kun pääsisi tekemään joskus. Öö, ajatuksia kuolemantuomiosta. Hell no. Ihmisellä ei ole oikeus päättää toisen ihmisen hengestä. Jos joku toinen ihminen käyttää sitä väärin, esimerkiksi tappaa jonkun ihmisen tai raiskaa ja tappaa jonkun lapsen, niin me ihmisenä tai yhteisönä ei voida olla niin vitun moukkia, että me syyllistytään siihen samaan. Meillä niin kuin, ei. Ei, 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 ei. Mä en... Niin kuin, ei. Mä en Mä en tiedä, riittääkö mulla tähän niin kuin yhtään parempia resursseja ottaa tähän kantaa, mutta ei. kuoleman tuomio ei ole mikään ratkaisu, tai se ei saa olla meidän keinovalikossa siinä, kun me mietitään, että miten me tehdään parempaa maailmaa. Ei, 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 ei. Tämä oli tosi huono vastaus tosi monimutkaiseen ja vaikeaan kysymykseen, mutta ei. Öö, mitä tehdä, kun lukiosta on päästy paskoilla papereilla eikä tiedä, mitä haluaa? Sanoisin, että olet erinomaisessa tilanteessa. Tulevaisuuttasi on kirjoitettu minimaalisen vähän. Mikään ei pakota menemään sua tiettyyn suuntaan. Öö, mä oon kans kirjoittanut lukiosta, no en mä nyt ehkä paskoilla papereilla, mutta en mitkä ainakaan hyvillä papereilla. Eikä tiedä mitä haluaa, jos tämä on tuore asia, että sä oot kirjoittanut sieltä lukiosta, eli sä oot sanotaan vaikka alle 25-vuotias, niin mun mielestä sun ei pidäkään tietää, mitä sä haluat. Nyt sun tehtävä on kerätä elämässä kokemuksia, törmäillä asioihin, tehdä virheitä seikkailla ja kimpoilla ja tehdä asioita, jotta sä itse voisit ymmärtää, mitä sä voisit haluta. Sä oot viimeiset 12 vuotta ollut silleen järjestelmän runnottavana vaan jonkinlaiseksi ihmiseksi, äh, ihmiseksi erilaisilla systeemeillä. Sulla on opetettu erilaisia asioita, sulta on vaadittu tietynlaisia asioita ja sulle on vaan niin kuin pam, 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 paukutettu päähän kaikkea. Niin mun mielestä on vastuutonta että sulta vaaditaan nyt, että sun pitäisi tietää, mitä sä haluat. Okei, okay, nyt on korona, sä äh, mahdollisuudet lähteä näkemään maailmaa vähän rajoitetut, mutta pakene valtion rajojen yli, vaikka jostain Venäjän puolelta ja lähde pyöräileen niin Aasian halki ja törmää asioihin ja opi siitä, että mikä tekee sut onnelliseksi ja minkä eteen sä haluat taistella ja mihin sä haluat osallistua. Mitä tehdä, kun lukiosta on päästy paskoilla papereilla, eikä tiedä mitä haluaa? Tylsisty. Ole joutilas, ole hyödytön. Lue kirjoja, kohtaa ihmisiä, pyydä lounaille ihmisiä, ihmisiä tai lounaille tai kahville ihmisiä, joita ihailet tai jotka inspiroi sua. Me ja lopeta kolmen päivän jälkeen ja niin kuin me työharjoittelu ei ikinä saavu paikalle ja niin kuin tee asioita, että sä voit vaan törmätä ja tutkia erilaisia vaihtoehtoja. Ja kerää niitä kokemuksia ihan valtavasti. Ää, mitä syöt? Ei edes ruokia vähän liikaa. Sitten mulla on yksi semmonen pasta, jota mä tein esimerkiksi Tuomakselle eilen, joka on tosi hyvää, johon tulee. Sipulia, valkosipulia, ää, brokkoliinia, ää, chililastuja, mustapippuria, savulohta, kaurakermaa ja spagettia. Sitä mä syön tosi mielellään ja se on mun mielestä tosi hyvää. Ää, mitä muuta mä syön? Sitten mä syön aamuisin mysliä, jukurttia ja marjoja. Sitten mä syön paahtoleipiä. Mä en syö mitenkään hirveän hyvin. Mä en ole mikään kovin hyvä niin ravitsemuussa asioissa. Tai itse asiassa mä oon tosi huono. Plus mä oon sekasyöjä edelleen, vaikka mä ajattelen itse, että lihatalous pitää tyyliin väkivalloin ajaa alas, niin silti mä syön jonkun verran lihaa ja niin edelleen. Mutta tota. hmm. mitä syöt huonosti? Öö, Miksi tämä Big Brother kiinnostaa ihmisiä? Täällä on kolmas kysymys aiheesta. Mitä ajatuksia yleisesti kyseistä formaatista? Mulla ei ole oikein ajatuksia kyseistä formaatista. Mä en ole katsonut sitä varmaan kymmenen vuoteen ehkä yhtään. Ja se niin tuntuu, että se on sama mulle kuin joku putous tai posse tai salatut elämät. Niin kuin, televisiossa on kuulemma erilaisia ohjelmia, joissa tehdään erilaisia asioita. Nyt sattuneista syystä Ensitrefit-alttarilla näyttelee mulle suurempaa roolia kuin muut televisio-ohjelmat, mutta niin kuin, televisio itsessään ei kosketa tai puhu mulle kovin paljon. Ajatuksia skeittauksen ja hyperkonsumerismin suhteesta, sitten, sorry finglish ja toisaalta skeittaus hyperkonsumerismin ajurina Supreme Palace YMS tota, ää, Ehkä tossa tuo niinku toi iso asia on se että mullehan vanhana skeittarina skeittau tai skeittaukseen liittyvän estetiikan ja skittauskulttuurin siirtyminen lähemmäs kulutuskulttuuria, niin mullahan se näyttäytyy vaan sellaisena, että maailma nostaa hattua mulle ja mun kavereille, että siisti meininki, että me halutaan paitata ja kopioida ja olla yhtä kuuleja kuin te, niin sen takia me halutaan alkaa käyttää teidän vaatemerkkejä ja teidän suunnittelemia asioita ja teidän lenkkareita ja kaikkea, että skeittaus on tosi kuuli. Sitten niin kuin tuohon just vaikka Supreme Palase ja mitä ne on tehnyt niin kulutuskulttuurille ja minkälaista roolia ne näyttelee, niin siinä on myös mun mielestä terveempi taso, tai en mä tiedä onko se terve taso mikään, mutta että se, että esimerkiksi mä ostin muutama viikko sitten, mä ostin satasella käytettynä viisi vuotta vanhan Supremen takin, semmoisen vähän niin kuin, näyttää vähän niin kuin vanhalta semmoiselta metallitehdastakilta, että se olisi voinut olla jossain niin teollisuusfirmassa työtakkina, niin mä luulen, että se kestää mulla seuraavat 15 tai 20 vuotta, no problem. Ja mä ajattelen, että se on tosi lähellä vastuullista kuluttamista, että se on niin kuin, muistaakseni se on ehkä vielä jopa made in USA. Mä en ole ihan varma, mutta Supreme ja jotkut noin muut Noah ja jotkut muut näistä niin kuin jollakin tavalla skeittikulttuuriin ehkä sidoksissa olevista niin kuin jutuista, niin ne on nyt mennyt ehkä niin kuin koko ajan lähemmäs lähemmäs vastuullisempia. Tuotantomuotoja myös, että netti Amerikasta lähituotantovaihtoehtoja ja muuta, mutta että se, että niin kuin, kun laitetaan tätä lisäarvoa tuotteille ja sitten jälkimarkkinoita, niin mä esimerkiksi on ostanut viimeiset viisi vuotta lähes pelkästään käytettyjä vaatteita, joissa joku muu on tehnyt sen ostopäätöksen aikaisemmin. Sitten se on käyttänyt sitä vuosia, mä ostan sen käytettynä mä oon jotenkin fiiliksissä siitä vaatteesta ja mä liitän siihen jotain niin kuin omia nostalgisia arvoja ja muuta, mä pidän huolta siitä, mä kunnostan sitä, ää, mä ostan klassisia tuotteita, joita mä pidän vuosia, enkä enää osta samaa niin kuin silleen vaatekategoriaa edustavia, että nyt mulla on niin kuin silleen, kevät- ja syystakki, paksua kangasta, check, tyyppisesti, niin et siinä on niin kuin, joo, sen hyperkonsumerismin ajatuksen lisäksi tässä niin kuin katuvaate- tai skeittivaatekulttuurissa on olemassa myös joku terve tai siellä on niin kuin terveitä elementtejä, mutta sitten samaan aikaan toi koko meininki liittyy myös siihen semmoiseen niin täysin vitun järjettömään kulutuskulttuuriin, jota mä en ymmärrä, josta hyvä esimerkki on mulle vaikka joku Siis vanha ja kulunut nahkainen luivutton laukku on mulle, tai siis se, että ostetaan nahkainen luivutton laukku ja maksetaan sitten vaikka 2,5 tonnia, niin jos siitä pidetään huolta ja se on käytössä 30 vuotta, niin se on yksi järkevempiä tietyllä tavalla vaateostoksia, mitä voidaan ostaa, tai niin kuin kulutustuotteita. Mutta jos se ostetaan siksi, että pitää olla luivutton laukku tai halutaan pärjätä siellä jossain... Niin kuin Ravintola, teatteri Vipin kikkelimittauskilpailuissa, tai ostetaan se haippituote, joku silleen muovinen luivutton laukku, joka säteilee silleen sateenkaaren väreissä eri valoon osuessaan, niin se on about vastuuttominta, mitä voi tehdä, koska siitä on helppo nähdä semmoisesta sateenkaarilaukusta, että tämä ei tule kestään aikaa, että Oh, ensinnäkin se huomimateriaali muuttuu semmoiseksi, niin että se hämärtyy ja himmenee käytössä, siitä tulee vähän niin kuin, rumemman näköinen, suurin, niin kuin, että mun mielestä kauneimpia vaatteita on sellaista, jotka vaan paranee kuluessaan, mutta että sitten kun siinä on joku semmoinen sateenkaari siinä on semmoinen niin wow-efekti siinä vaatteessa, niin se on helppo myös nähdä, että se ei, vaan, niin kuin, että se ei ole ajaton, se ei tule kestämään, se niin kuin, menee trendien mukaan, ja se tulee niin kuin, häviämään, ja sitten se myydään... Niin kuin, neljäsosa hinnalla jollekin, jolla ei ollut ikinä rahaa ostaa sitä uutena, mutta se halusi kokea sen hype, niin kuin semmoisen vaan fiiliksi, että aamulla on tämä luivutton laukku ja sitten se pitää sitä vuoden ja sitten se myy sen kahdeksasosa hinnalla eteenpäin ja sitten se niin kuin, niin kuin, että toi on myös se polku, joten me, jolla me tuotetaan niin kuin silleen tosi paljon paskaa ja niin kuin silleen roskaa, okei, okay. kyllä varmaan silti sen kalliin, ja aikaa kestämättömän luivutton laukun ostaminen voi olla silti varmaan vastuullisempaa ja järkevämpää kuin jotain week, weekday tai jotain mango tsara rytkyjä 990 toppia, se on kyllä varmaan se pahin muoto siitä, mutta et kyllä mä niin silti näen, että muotibisneksellä ja jollain hype-meiningillä on niin oma, kusinen jalkansa siinä ojassa, että me synnytetään semmoisia haippituotteita, että nyt tänä keväänä on oltava tämä asia ja ensi keväänä on tosi urpoa käyttää sitä asiaa, niin onko parempaa tai tehokkaampaa tapaa syö, niin synnyttää jätettä maailmaan, niin ei ehkä niin sen takia esimerkiksi jostain Supremen tai Palasen valikoimasta tosi monet vaatteet saattaa näyttäytyä mulle tosi vastuuttomina siksi, että niistä on helppo nähdä, että tämä ei tule kestää aikaa, mutta samaan aikaan sieltä tulee semmoisia asioita, joista mun on helppo nähdä, että ne tulee kestämään aikaa, ja sitten jos ihmiset suhtautuu niihin kunnioittavasti ja huoltaa niitä vaatteita ja muuta, niin sitten siellä on niinku kaikkea sellaista. Mutta et sitten, joo, en mä tiedä, kysymys on ehkä aika vaikea. En tiedä, kuinka paljon mä osaan tähän paremmin vastata. Mm. Ehkä mä oon fiiliksissä, että skeittaus vaikuttaa johonkin. Heh. Mutta et se on tosi tyhmä kelaa, koska se on osa niin isoa ongelmaa. Hmm. Mielipide Jenkkien TikTok-bännistä, jos data ei pysy Jenkkien sisällä. Mä en ole ihan varma, tiedänkö mä tästä asiasta tarpeeksi, että mä ymmärtäisin tätä kysymystä tarpeeksi. Tämä voi olla, että tämä kysymyksen esittäjä vaan nyt tietää tästä asiasta niin paljon enemmän kuin minä, niin mä en saa ihan täysin kiinni, mutta jos mä yritän yksinkertaistaa sitä, kun TikTok ei ole ehkä puhutellut mua, niin sen takia mä en oikein tiedä TikTokista niin paljon, ja sitten TikTok-jutustakin mä tiedän ehkä, niin kuin Jenkkien TikTok-bannista, niin mä tiedän jotenkin, mä en tiedä kuinka edes oikea tai relevanttia mun data on, kun onko mä ymmärtänyt sen tilanteen oikein, jos mä oon ymmärtänyt oikein, niin kiinalaiset omistaa TikTokin, ja sitten syistä, jotka liittyy poliittisen järjestelmän ongelmiin ja johonkin niin kuin valta, suurvaltasuhteisiin ja joihin muihin, niin Trump on alkanut kiukuttelemaan TikTokista siksi, että kiinalaiset omistaa TikTokin ja kansallisvaltiot ja rajat ja bla bla bla, me vastaan ne kelaat ja sitten bannataan TikTok ja että niin kuin meidän arvokasta dataa tai me ei, niin kuin ymmärrystä meidän vaikka kansakunnan elintavoista ja toiminnasta vuotaa nyt ulkomaille, niin me bännätään TikTok, Mut niin en mä tiedä, siis ongelmat tuossa asiassa on mun mielestä niin monta kertaa jossain muualla kuin siinä, niin että mä en tiedä, osaanko mä edes ajatuksen tasolla mennä siihen, niin että mitä mieltä mä oon siitä, että jos jenkit bännää TikTokin. Hmm. Joo, mä en ole tarpeeksi sivistynyt vastaamaan tähän kysymykseen, mä en tiedä siitä tarpeeksi. Selkeästi mun pitää ymmärtää että tosta enemmän, koska TikTok on kuitenkin niin iso asia maailmassa, ja mun tyttäreni käyttää TikTokia paljon ja muuten, mä en oikein tiedä siitä mitä, ja mä edes tiedä TikTok-bännistä oikein. sori, tämä oli hyvä kysymys siksi, että se paljasti mun tietämättömyyden, niin mun pitää penkoa sitä enemmän. Ää... Oliko vielä jotain? Katsotaan. Mitä teet arjessa tai millaisista rutiineista sun päivät koostuu? Herään. Nyt. Tämä on niinku viimeisen kahden viikon perusteella. Herään. Tämä on niinku sen kärjistetty keskivertopäivä. Herään. Lenkkeilen. Sitten lenkkeilyn jälkeen touhuan aamujuttuja, laitan YouTubesta jonkun japanilaisen levyn soimaan, mä oon kouluttanut mun YouTubein soittamaan mulle japanilaista musiikkia, ja mä löydän sieltä koko ajan niin paljon hyvää musiikkia. Mä oon tehnyt muuten Instagramiin story highlightin, siellä on jo yli 50 levyä, kun mä oon postannut niitä levyjä, mitä mä löydän, niin siellä on jo yli 50 levyä, joita sitten voi sieltä katsoa, mennä YouTubeen kuuntelemaan, ihan sikana hyvää musiikkia. Sitten mä keitän kahvia, nyt mä en enää polta aamutupakkaa, mutta mä keitän kahvia, ja sitten mä teen ne asiat syön sitä, sitten mä teen vähän niin kuin kores, mä pesen tiskejä ja niin kuin heräilen niin, että mä laitan mun kämppää jotenkin aina kuntoon, kastelen kukat ja nypin keltaiset, keltaisen lehdistön pois kasvisto, kasvistostani kasvistosta ja niin edelleen. Sitten äh, mä vastailen sähköpostit, soitan puhelut, jos mä keksin, niin sitten katon jos on tullut jonnekin mun laskujen maksujärjestelmiin tai ainakin muualle jotain laskuja, niin mä yritän aina katsoa, onko mun rahaa maksaa, maksan kaiken, mitä mä voin. Sitten yleensä ehkä mun keskivertopäivään liittyy yksi joku tapaaminen tai tapaamisen henkinen, ehkä joku lounas tai jotkut kahvit tai mä näen jonkun ihmisen tai joku ihminen tulee mun luona käymään. Tämä on ehkä semmoisessa keskivertopäivässä tai mulla saattaa olla ehkä nyt ehkä joku puhelinpalaveri tai jotain. Tänä aamuna mulla oli yksi hallituksen kokous, mä kuuluu yhteen hallitukseen, niin se oli niinku pari tuntia. Sitten... Mä teen tätä jonnekin iltapäivälle, sit siellä on ehkä joku niinku No, oikeastaan niin tuo virka mä oikeastaan pääasiassa pyörin tässä mun kotona ja teen vaihtelevan määrän jotain työasioita tai sitten mä teen keskusteluohjelman jakson tai mä teen tällaisen vlogin tai mä säädän vieraita tai jotain tällaista. Sitten nyt mä oon niin kuin mennyt ehkä harrastamaan, että mä oon mennyt sinne prassi tai mä oon mennyt sinne kiipeilyyn tai myöhemmin illalla joogaan, mutta sitten illalla mä luen kirjaa, mä katson YouTube. Aika on niinku, nyt on ollut kyllä semmoista aika semmoista niinku hyvää, mutta tasasta niinku, aika ei mielenkiintoista arkea ehkä monella tapaa. Sitten mä keskustelen pitkin päivää aika paljon eri ihmisten kanssa eri puolilla digitaalista todellisuutta erilaisilla intensiteeteillä. Äh. Joo, tossa se mun arjen rutiini varmaan aika paljon. Sitten mä pyöräilen joka päivä oikeastaan jonnekin, että mulla on joku asia jossain, on se sitten harrastus tai joku tapaaminen. Ja haa, mä eilen vaihoin mun pyörää ja sitten mä oon tosi fiiliksissä. Pelago, joka on mun ö, tämän ohjelman sponsori sillä tavalla, että mä soitin Timolle, joka on mun vanha ystävä, joka on perustanut Pelago, niin silloin kun mä olin tekemään tätä ohjelmaa, niin mä olin silleen, hei, mä mietin eilen, että mitä logoja mä haluan tämän ohjelman alkuteksteihin, niin mä haluan teidän logo mun alkuteksteihin, että te mun pyöräsponsori, mutta mulla on jo pyörä. Että mä en tiedä, mitä tämä tarkoittaa. että mä oon ostanut teille kymmenen vuotta sitten pyörän, niin, niin kuin, että tää tämä asia on jo hoidossa. Ja sitten se sanoi, että no, sä voit huoltaa pyörän meillä, että se on meidän pyöräsponsorointi. No, sitten mä alettiin puhumaan, kun mä sanoin, että mä haluaisin levyjarrut mun pyörään, ja mä haluaisin talviksi nastarenkaat ja tuohon mun vanhan pyörään. Ne molemmat oli vähän haastavia, kun siinä oli silleen kireä se runko tai niin kuin pienet haarukat ja niin edelleen. Sitten sanoit, että mitä jos tehtäisiin niin, että saatat sun vanhan pyörän meille, me kunnostetaan ja myydään se eteenpäin, ja sä saat meiltä uuden pyörän. Ja tässä tapauksessa ei ole uusi, uusi pyörä, vaan se on käytetty, niillä ollut protopyörä. Ja mä sain eilen uuden ihanan pyörän, joka on mun Instagramissa, siitä on kuva. Siitä mä oon kyllä tosi innoissaan, koska pyörää mulle niin iso juttu. Ehkä toi on suunnilleen mun päivän rutiini. Hmm. Mä vastaa tuohon kysymykseen nyt, kun se liittyy muihin ihmisiin, niin sitten mä en halua nyt ehkä kommentoida muiden ihmisten elämäntapoja ja valintoja ennen kuin mä tiedän kunnolla, mistä mä puhun. Mutta hei, tässä oli aika paljon kaikkea. Mä en tiedä, kuinka pitkä tästä jaksosta tuli, mutta kiitoksia. Ja siis on tullut viime aikoina tosi jotenkin ihanaa palautetta teiltä, että nämä jengi tuntuu saavan näistä jotain, ja se on tosi ihanaa. Ja tota... tästä on kyllä tullut joku teema. Ehkä mun pitää vaan lopettaa. Joko mun pitää alkaa tekemään enemmän haastattelujaksoja, tai sitten mun pitää lakata pyytämättä. Sitä anteeksi sitä, että mulla ei ole, koska siihen on erinäisiä syitä, miksi niitä välillä tulee ja miksi niitä välillä ei tule. Nyt, ei, nyt on taas kaksi viikkoa taukoa. To Toivottavasti tulee pian. Äh, kaikkea hyvää. Syksy ö, tulee monine ikävidepuolinen, mutta kiinnittäkää huomiota puihin. Alkaa näyttää aika kreisiltä taas tuo ruska-asia, joka on tosi siistiä. Hei, kaikkea hyvää. Palataan. Ja Juu. Seuraavista asioista sitten, kun seuraavat asiat ovat ajankohtaisia. Moi.